Hei ja tervetuloa Helsingin Sanomien uutisraporttipodcastiin torstaina, joka on 21. päivä maaliskuuta vuonna 2023. Mun nimi on Tuomas Peltomäki ja kanssani täällä Helsingin Sanomien podcast-studiossa Helsingissä, Suomessa, Euroopan maassa nimeltä Suomi. Tarkentaa, haluaisin tarkentaa, ei puhuta siitä tota, aasialaisesta Suomimaasta vaan eurooppalaista. Tässä alkujohtajan kokeroita kanssani ihmettelevät ää, tota, politiikan toimituksesta Helsingin Sanomissa. Tässä podcastissa ää, tällä kertaa vierailevaa tota, tähti, Mä en tiedä mihin tämä on. Anni Keski-Heikkilä, hei Anni! Hei! Tällä <laughs> ja monella, monen kertaa. Kyllä, vieraileva. vierailusta <laughs> ehkä ei voida puhua. Tunnetaan ystävien kesken nimellä AKH. Sitä iloisesti huudellaan tuolla ä, toimituksen käytävillä päivästä toiseen. Mutta se, mikä tässä ä, iloisessa päivässä on ilahduttavalla tavalla hieman poikkeuksellista, on se, että me ollaan saatu aivan ä, mahtava vieras tähän podcastiin. Ä, toki podcasti vanha ystävä, mm, nimittäin Helsingin sanomain tutkivien juttujen ä, tota, toimittaja. Paavo Teittinen, hei Paavo. Terve, kiva olla täällä taas pitkästä aikaa. Ja mä haluan selittää Paavon tänne kutsumista <coughs> sillä, että meillä on aik aikomuksena käsitellä tota hallituksen rajalaki luonnosta, jonka he ovat la laskeneet lausuntokierrokselle. Ja minä Annille luo ja sanoi, että hei Anni, että tota, pyydetään Paavo tähän podcastiin, kun sehän on sentään juristi. Ja tiedätkö mitä Anni vastasi? No. Ähm. Että no eihän se ole edes notaari. No. <coughs> mä olin vähän niin, uu, säsin. Mikä on totta? Mikä on totta? Se oli totta. <coughs> se on fakta. – Kyllä. <coughs> niin. ja, ja, mutta... Ei, ja mä haluan sanoa, että mä en vastustanut siis Paavo kutsumista. Mutta... Se <coughs> oli vaan fakta. Se oli totta. Paljon kyllä. Vasta. Paikalla on Toivottavasti siis... pian et pysty sanomaan noin. Pian, juristi Paavo Teittinen. Toivotan. Ja syy siihen on se, että tämän viikon podcastissa keskustellaan hallituksen luonnoksesta. Öm, mä en nyt muista sen lain nimeä, sillä oli pitkä ja vaikea nimi. Rajal, rajalaki. Paitsi se ei ole rajalaki, koska rajalaki on se toinen laki. Eni huu. Tota, nimi on hallituksen esitys eduskunnalle laiksi väliaikaisista toimenpiteistä välineellistetyn maahantulon torjumiseksi. Kyllä, juuri tästä näin. Keskustellaan. Tämä on siis hallituksen laki. Luonnos, joka on lähtenyt lausuntokierrokselle, tarkoittaa sitä, että erinäköiset asiantuntijat haukkuvat sen. Ja, tota, mutta tämä on siis se viimeisin. Ja kenties merkittävin etappi hallituksen pitkässä saagassa, jolla yritet, jollakin tavalla yritetään epätoivoisesti varautua siihen, että Venäjä äh, käyttää hybridimielessä äh, hyväkseen ihmisiä, jotka ovat Venäjän alueella jotka Venäjä siirtää Suomen rajojen läpi äh, destabilisoimaan Eurooppaa. Sen lisäksi keskustellaan äh, aiheesta, joka on tavallaan sen kattoaihe on... on, on aika surkea taloustilanne. Puhutaan siitä. Se rupeaa näkymään monella eri tavalla ihmisten elämässä. Yksi mun mielestä surullisimpia tapoja, millä se näkyy ihmisten elämässä, on se tällä viikolla tullut tieto, että esimerkiksi opiskelijat eivät enää lähde vaihto muihin maihin, mikä on kyllä totaalisen hälyttävää ja totaalisen väärin ja totaalisen ei. Keskustellaan siitä. Ja vielä kolmanneksi, tämä on vähän tämmöistä kuulijoiden ää, tota, palvelua, nimittäin aika moni kuulija pyysi, että keskusteltaisiin miehistä. Kun viime viikon podcastissa keskusteltiin ä, feminismistä ja naisasioista, niin sitten moni pyysi, että todellakin. Tai ehkä me itse tarjottelimme. Äh, kun sä sanoit, että mä en ainakaan halua keskustella miehistä siinä vaiheessa, kun me oltiin puhuttu noin puoli tuntia naisista. Kyllä. Niin sitten me sanottiin, että ensi viikolla on mies keskustelu. Kyllä. Ja, ja se sai suurta kannatusta. Kyllä. Joten keskustellaan ä, miehistä ja tähän tavallaan meille ponnahduslautana toimii meidän... Uh, kaikkien esimies Jussi Pullisen, Helsingin sanomien toimituspalkki Jussi Pullisen uh, mainio-kolumni, uh, jossa hän kirjoittaa siitä, miten perinteistä mieheyttä työnnetään syrjään ja vastaliike on hurja. Lopuksi vielä hyviä keskustelun aiheita pitkien epämukavien hiljaisuuksien varalle. Okei. Okay. Kysymys teille kahdelle. Mikä tekstin pätkä kuuluu tällä tavalla? The aim is an open and secure European Union, fully committed to the obligations of the Geneva Refugee Convention and other relevant human rights instruments. Täältä se tuohon. Ei, tää oli vaan yksi joo, lause joo. massiivisesta asiakirjasta. <coughs> ei, ei, mutta jatkatse vielä sitä. sitä en, ottiin, vai te ette pättyä. voi tietää tähän vastausta. Mm, no sit me veikataan, se oli... En mä keksinyt mitään hauskaa. Mä sanoin niin kuin hassun hauskan. Ursulan tehtävänä on tos alelle. <hansi> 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 aika hyvä. Aika aika hyvä. Voisiko se olla jotain, mitä... Sä <hansi> olet massiivista dokumentista. Joo. Asiakirjan peräisin vuodelta 1999. EUn ihmisoikeus. Aika hyvä. Sopimus. Aika lähelle. Ysi öö, ysi. Öö, Ihmisoikeussopimus oli kyllä vähän ennen sitä vaikka en olekaan notaari, niin ties. <tos> <tos> ei vaan, ei mä katkera. Tota, öö, joo, mikä suomen, kanssa on. voisi olla? Suomen se tota, joku perustuslakiuudistuksen, joku babru. Aika hyvä. Hyvillä, kyllä hyvä. Joo, mä, mä oikein sama. Suomen, mä vaikka sama. Mutta se on väärin. Kyse on uh, EUn asiakirja nimeltä Towards a U Union of Freedom, Security and Justice, the Tampere Milestones. Vuodelta 1999 Tampereella järjestetystä huippukokouksesta, jossa laskettiin liikkeelle se prosessi joka johtaa, johti vuonna 2013 lopulta eu maahanmuuttaja- ja migraatiodirektiiviin. Ja mun mielestä Suom, niin suomalaiden kansa on silleen huono, että me ei omita näitä mer merkkipaaluja itselleen. Se on niin Tampereelta lähtöisin tämä EU-rajapolitiikka. Äh, Ajatteleks mutta... sä, että se EU-rajapolitiikka on jotenkin <lopuhuudella> Me halutaan niin assosioida itsemme. <lopuhuudella> me, me ei oteta sitä ainakaan omiin nimiin. Vaikka se on Tampereella, sen luonnostelmat on laitettu pyörimään. Ja sitten mä toisaalta myös ymmärrän, että miten turkulainen pääministeri on se, joka ää, ottaa tämän Tampereen milestonein ja tota, ryttää sen semmoiseksi tolloksi ja heittää jonnekin Moskovan suuntaan. Okei, okay, tätä kierrättämään niin kuin <sansi> on nähdä. Tässä olisi turkulaisella pääministerillä tilaisuus ö, työntää Tampere kunnolla rekanalle. Nyt rupeamalla kutsumaan sitä Tampere. Just näin. <sansi> <not sansi> ta. We have this thing called Tampere. Tampere maailmista. Eli siis Kyllä, joo. Eli Tampereelta vuonna 1999 alkoi prosessi, joka päätyi sitten Euroopan unionin yhteiseen rajapolitiikkaan, siis uh, rajapolitiikkaan. Okei, tämä on niin tosi karkea varmasti ne prosessit on niin kuin ympäri EUta ollut meneillään aina, mutta Tampereella on ollut siinä osansa. Ja tota, tällä viikolla sitten Suomen hallitus hyvin, voi sanoa, että historiallisesti jätti luonnoksen laista, joka asettuu Tahallisesti ristiriitaan, paitsi EUn äh, yhteisen direktiivin kanssa, myös sen direktiivin taustalla olevien ihmisoikeussopimusten ja, ja tämmöisten kansainvälisten sopimusten kanssa. Ja tämä ihan avoimesti tunnustetaan siinä, että asettaudutaan äh, ristiriitaan. Tämä ähm, hallituksen laki, joka tuli sisäministeriöstä sisäministeri äh, Mari Rantasen kaitsemana, niin se on nyt se viimeisin ja kenties merkittävin niistä ä, toimista, jotka hallitus on tehnyt sen jälkeen, kun ä, ensin Suomi liittyy NATOon ja tähän vastareaktiona Venäjä alkoi päästämään ä, Venäjän alueella olevat ä, tota, ihmiset ä, Suomen rajalle ilman, että Venäjä enää itse pidätteli heitä millään tavalla. Varmasti merkittävin, jos menee läpi. Joo, ihan ihan historiallinen laki. Kyllä. Tämä on, kun tämä lakiluonnos esiteltiin kansakunnalle, niin se keskustelu heti Totta kai ryöpsähti sellaiseen, oikeastaan kaikki takertui näihin ilmeisiin ristiriitoihin. Ne on mun mielestä kiinnostavia. Siellä on semmoisia niin juridisesti kiinnostavia asioita, kuten ristiriita tai ristiriita ihmisoikeussopimusten kanssa, mutta myös se, että onko, onko tämä niin kuin juridisesti sillä tavalla pätevä, että näistä asioista ylipäätänsä voidaan päättää poikkeuslailla. Mikä laki tämä olisi. Mutta... Tämän lisäksi mä toivoisin, että me keskusteltaisiin siis siitä itse jossa on tosi mielenkiintoisia kuvauksia siitä, että mikä on se tilanne tällä hetkellä Suomen rajalla ja sanotaan varsinkin rajan takana. Ja että mikä on varsinaisesti se Orpon hallituksen tahto, että mitä siellä tehdään. Ää, tässä on tosi paljon asiaa, ää, mutta kenties Anni, sä oot myös seurannut tätä pitkin viikkoa. Mä annan, vaikka meillä on siis melkein notario paikalla, mm. niin mä annan Silti Anni sulle vielä tässä puheenvuoron mm. eka, koska sä oot niin kun, äh, varsinaisesti katsonut sisäministeriä silmästä silmään ainakin tota <laughs> videostreamin välityksellä, välityksellä ja tota, seurannut tätä asiaa, eli äm, otas jatka se tästä. Niin meidän varmaan pitäisi kertoa, että mi, mi, mistä mm. tässä on kyse, mitä siinä Laissa on. Eli siis tota mm, no kysehän on siitä että hallituksella tuli tuli paine tosiaan tehdä jotain, kun tässä on nyt Tähän asti se tilanne on ollut se, että Suomi pitää tuota Suomen ja Venäjän välistä maastorajaa suljettuna, näitä rajanylityspisteitä suljettuna, mutta sitten on huolta siitä, että mitä jos sieltä maastorajan yli, metsiä pitkin, sieltä tulisi, tulisi jengiä. Öm, ja, tota, ö, ja, myös vähän semmoinen, että ei voi ehkä ikuisesti pitää kiinni niitä rajoitusylityspisteitä aina kuukausi kerrallaan, mitä se onkaan nyt tehty. Öm, niin tosiaan tässä lakiesityksessä tai, tai lakiluonnoksessa tässä vaiheessa on, että Suomi rajoittaisi turvapaikkahakemusten ö, vastaanottamista – ja estäisi turvapaikanhakijoiden maahan pääsyn. Eli siis, että kun siellä rajalla tulisi turvapaikanhakijoita, Ö, niin voitaisiin olla sillä tavalla, että vaikka he sanoo siellä, että Asylum, niin ei otettaisi turvapaikkahakemusta vastaan ja jollain tavalla estettäisiin heidän pääsy Suomeen. Sitten jos se on jo Suomen puolella, niin mitä se sitten olisi, oliko se työntämistä takaisin mm. ö, tai jotain, jotain tällaista. Niin Tämä on niinku se sisältö, se, se mitä siellä on. ja tota, ö, Tosiaan poikkeuksellinen, ihan, ihan todella massiivisen poikkeuksellinen laki, mikä tässä oli. Tässä oli kaikenlaisia ehtoja, että mitä pitäisi täyttyä sitten, että tällainen voitaisiin <coughs> ottaa oikeasti käyttöön sitten nämä niin kuin keinot, mitä siinä on. Mm. Um, mutta siis vähän vastaa sitä, mitä niin kuin Puolassa ja ö, tuolla Baltian maissa on tehty ö, ilman lainsäädäntöä. Niin, mun mielestä tämä on tärkeä mm. asia, että no mennään, mennään näihin niin kuin kiinnostaviin kysymyksiin kohta, mutta Paavo, mä haluan vielä sulle antaa puheenvuoron siinä, että kun Rantani esitteli lakia, niin mitä sä ajattelit mitä sä kelailit, um, ja mitä sä kelailit? mitä sä ajattelit tällain sisällöstä? Niin kun sitä esiteltiin, niin mä odotin, että mä sain sen äh, niin lakiluonnoksen äh, luettavaksi. Ja sehän on tosi hyvin kirjoitettu lakiluonnos. Se on selvästi nähty paljon vaivaa ja siinä ei niin kuin, se oli jotenkin musta aika... Niin kuin älyllisesti rehellinen lakiluonnos, että siinä ei tavallaan, ei tule sellaista oloa, että yritetään ujuttaa läpi jotain niin kuin todella ongel juridisesti ongelmallista lakia niin kuin silottelemalla vähän, vaan siinä sanotaan hyvin suoraan, että siitä tulee... Niin kuin niin kuin aiemmin sanoin, niin sitten tulee semmoinen olo vähän, että se, se niin esittelevä virkamies, niin että se niin kuin tiedostaa kävelemänsä vähän semmoisella niin miinakentällä jo sille, ai saatana, tuossa on tuo kuolemanrangaistuksen kielto ja tuossa on tuo kidutuksen kielto ja tuossa on tuo palautuskielto, mitä ei niin kuin ikinä saisi rikkoa ja sit se mutta niin sitten kuitenkin löydetään joku perustelu ja hmm. se on niin kuin tosi kiehtova luettavaa ja se jotenkin, ja siinä on tosiaan ne muutamat poikkeukset, ää, tota, että, että äidit, lapset, niin kuin erityisen haavoittuvassa asemassa olevat ihmiset, niin kuin ihmiskaupan uhrit tai esimerkiksi raskaana olevat naiset mm. tai sitten ihmiset, jotka on, olisi vaarassa joutua kidutuksen tai, tai, tai kuolemanrangaistuksen uhriksi, pala tota, jos heidät palautettaisiin, niin heidän kohdallaan tehdään sitten poikkeus, mm. mutta miten helkkarissa, okei okay, siis äidit ja lapset on suht selkeä, toki lapsetkaan ei ole ihan selkeä aina, Niinpä. että missä se ikämääritys menee tai siis naiset ja lapset anteeksi mutta tavallaan sehän niin että sehän on rajavartioille yksittäisille rajavartioille niin todella todella Tämä on ihan Jos me saan kuvata kysymys. sen äh, ja Mut nämä, tulee, sä, nämä sä, poikkeukset mä... tulee tästä eu direktiivistä ja ne luetellaan siellä ihan tarkalleen se tarkoittaa että siis on tämmöisiä niin kuin, niin kuin haavoittuvassa asemassa olevat ihmiset mm. ja se tarkoittaa alaikäisiä, yksin tai tota saattajan kanssa äh, äh, vamma Ihmisiä, vanhuksia, raskaana olevia naisia, ähm, äh, tota, äh, ihmiskaupan uhreja, äh, vakavasti sairaita, äh, mielenterveysongelmista kärsiviä, Ää, tota, ihmisiä, joita on kidutettu, raiskattu tai jollain muulla vakavalla tavalla ää, heille on aiheutettu, aiheutettu psykologista, ää, fyysistä tai seksuaalista väkivaltaa. Ää, ja erikseen mainitaan ää, naisten, naiset, joihin on kohdistunut ympär, ympärileikkaus. Ää, niin n nämä on ne niin direktiivissä määritellyt. Ää, Tota, ihmisryhmät, jotka tavallaan nyt Suomen pitäisi, suomalaisen rajavartiovirkamiehen pitäisi siellä rajalla pystyä tunnistamaan sieltä joukosta, että he on tavallaan, he on myös tässä uudessa ajatussa laissa ajo, äh, niin laissa nimetty poikkeus. Niin. Ja sanoit, että se myös niin kidutuksen vaarassa on. Joo, niin. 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 Ja ne on äärimmäisen vaikea. Siis että se, se laki, luonnoksessakin todetaan, että selkeästi alaikäiset lapset, esimerkiksi pyörätuolilla tulevat ihmiset on helppo tunnistaa, mutta niinku, <laughs> siihen se alkaakin jäädä, Et mitä se ihminen mm -hmm. sanoo, että mulla ei ole mitään dokumentteja, mutta mut tapetaan mm. heti, että Venäjä palauttaa. Suomihan vastuussa myös, ei pelkästään siitä, mitä ihmiselle tapahtuu, jos se työnnetään takaisin Venäjän Menin. puolelle. Anteeksi, joo. menikö mä liian pitkällä? No joo, mä, mä, kun mä koko ajan vähän mietin, että minkä verran kuvaillaan sitä alkuun alkuasetelmia, minkä verran sukeilla, sukelletaan suoraan näihin ongelmiin. Mä sanon mutta... lauseen loppu. Joo. Eli Suomi on vastu, ei ole vastuussa siis vaan siitä, että mitä tapahtuu ihmiselle, jos se työnnetään Venäjän puolelle, vaan myös niin sanotusta ketjupalautuksesta. Eli jos tulee vaikka Afgaani, joka hmm. Afgaani mies tulee sanoa, että tota, Venäjä palauttaa mut saman tien Afganistaniin, jossa Taleban tappaa mut. Kyllä. Ja Venäjä on palauttanut Afgaaneja Tota, Afganistani jossa heillä on käynyt huonosti, niin Suomi on tavallaan vastuussa siitä ketjusta. Mm. Ja miten hitossa e sä todistat sen? Tai niinku kuin mm. Mitä no, Suomi ei voi palauttaa sellaiseen maahan, jossa on syytä olettaa, että näitä ihmisiä kidutetaan. Niin. Tai, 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 muuten, palautetaan tai, maahan, jossa, tai sitten, niin. että se maa palauttaa niin. Herrat, maa, jep. niin näin, mm, kyllä. Jep. kyllä. Ö, voisi ehkä vielä sen kuitenkin sanoa, että tämä on nyt siis lakiluonnos. Mekin puhuttiin tästä tarkoittaa lakiluonnoksesta ja esityksestä siksi, että tämä on siinä vaiheessa prosessia, että nyt tämä luonnos on lausuntokierroksella, jonka jälkeen siihen voi tulla vielä muutoksia, kunnes siitä tulee sitten hallituksen esitys, joka annetaan eduskuntaan, jos se on ylipäätään edes mahdollista, jos tämä laki, laki esitys on sellainen, jonka voi edes antaa, Kyllä, antaa joo. eduskuntaan. Ja siellä eduskunnan valiokunnat käsittelevät asiaa. Perustuslakivaliokunta on... arvioi siinä vaiheessa vielä, että voiko, voiko tällaista antaa perustuslakien ja kansainvälisten mm. sopimusten sitoumusten niin kuin, mukaisesti – ja sitten, vasta sitten se vielä vaatii eduskunnassa, koska tämä on poikkeuslaki, tämä vaatii kiireellisenä läpimeneminen, vaatii, läpivieminen vaatii viiden kuudesosan enemmistön. Eli tässä on niin kuin todella monta vielä niin kuin steppiä edessä, että Kyllä. tämä ei ole niin kuin tulossa nyt. Että se on ehkä tärkeä sanoa, niin kuin, että tämä, tämä ei niin kuin nyt, nyt toteudu. Tämä. Mutta aika pikaisella aikataululla hallitusta toivoa Joo, joo jo, kyllä, kyllä, kyllä. Joo, ja siis tämä on, on niinku prosessissa, mutta kyllä. se on tässä vaiheessa. Niin koko pointtihan on se, että vielä näistä alkuasetelmista tähän liittyen, niin siis koko pointtihan on se, että lumet sulaa. Mm. Sen takia tämä tehdään. Nimenomaan. Mm. Se, että se ehkä tämä lakiluonnos, niin se voi olla se, että se ensimmäinen kysymys, joka normityypille äm, herää, että okei, okay, että mihin tätä tarvitaan mm. edes, koska raja on saatu aika aika efektiivisesti kiinni äh, tässä jo, äh, milloin se milloin ensimmäistä rajasulkupäätöksestä. Loppuvuonna, olisiko marraskuun joulun alla suurin niin. piirtein äh, tuli ensimmäistä kertaa. Silloin käytiin se keskustelu, että okei, että rajavartiolain 16, 16 pykälän perusteella Suomen itäraja laitetaan kiinni. Ei lähdetty sulkemaan rajaa kokonaan, koska se on sitten, se on, se on näissä kansainvälisoikeudellisissa oikeudellisissa asioissa. Se on tosi merkittävä asia, että jos se raja menee ihan kokonaan kiinni, että siellä ei ole yhtään ainutta tota, rajaylityspistettä auki. Joten ä, keksittiin suomala, suomala, suomalaista omaa innovointia on se, että se on jossain sallassa auki joku rajavartiopiste. Ei vaan siis, raja suljettiin lopulta mä kokonaan. Onkin. Oliko? kokonaan. Joo, ensin suljettiin niitä... Tiettyjä rajayrityspisteitä, sitten Jengi siirtyi sinne pohjoiseen ja sitten suljettiin nekin. Oliko koko, koko Itäraja Koko Itäraja on kiinni. Uh -huh. ei. Siis uh -huh. Koko Itäraja on uh -huh. kiinni lukunottamatta junaliikennettä Junaliikennettä niin? ja sitten Helsinki-Vantaa nimetään äh, semmoiseksi niin että tämä on se saavutettavissa oleva rajan Joo ja satamat ja näin siis näin. Näin. Kyllä. Niin, niin muita uh -huh. Okei, okay, just tällä ja. tavalla. Hmm. Okei, okay, eli se siitä suomalaista innovaatiosta laitettiin se raja kiinni ja sitten se kysymys tulee että okei okay, no miksi tämä ei riitä? miksi se ei riitä se laki, vaan tarvitaan tämä uusi laki. Ja se liittyy tähän maastorajan ylittämiseen. Eli jos ihmiset ei käytä niitä rajan ylityspaikkoja, vaan käytännössä he pyrkii tulemaan pöpelikön ja metsikön ja muiden läpi, Suomeen, niin tämä ö, laki sitten vastaa siihen tilanteeseen. Kyllä, koska siinä mm -hmm. tavallaan, silloin kun se Itaria pantiin kiinni, niin siinä keskustelussa jäi ehkä vähän vähemmälle huomiolle just se, että se tarkoitti tavallaan sitä, että me suljetaan ne lailliset rajanylityspaikat ja me voidaan niin kun, ähm, me voidaan ikään kuin, rajavartijat voi pyrkiä niin kun estämään ihmisiä ikään kuin niiden ikään kuin sulkujen yli, yli tulemisesta ja näin, mutta tavallaan kaikki, jotka jotenkin pääsee Suomen maaperälle ja pyytää turvapaikkaa, niin ne pitää käsitellä ja nehän on käsitelty kaikki, jotka sieltä on tullut jonkun verran jengiä maastoria yli tai muuten yeah. onnistunut pääsemään. Ja se problematiikka tulee tavallaan nyt rysähtää syliin, kun lumet sulaa ja maastorian mm -hmm. yli on helpompi tulla. Ja niin. yksi, yksi tapa, millä tähän, millä tähän yritetään vastata on se itärajalle rakennettava aita, mm -hmm. mutta se, se on niin hidasta, hidasta hommaa se niin kuin rakentaminen, että se ei tähän kevääseen auta. Ähm, ja, ja siellä niin kuin... laissa sanottiin tuosta, että siis käytännössä tällä hetkellä tilanne on se, että Maastorajaa valvotaan vain kameroilla. Siellä ei käytännössä ole kykyä henkilökunnolla ja muuten niin kuin partioida sitä. Niin ja droneilla ja muilla, mutta niin, niin Niin siis teknisillä laitteilla, mm. niin, se on, kamera. Rajahan 1300 kilometriä pitkä, niin. se on helkkarin pitkä raja. Siellä voi kyllä. metrin välein seistä ihmistä. Mm. Eli mutta siis voi kävellä läpi, niin. jos, jos näekseen. Joo, no, toki siis nyt varmaan hän... huomataan aika nopeasti, mutta eihän sillä ole mitään väliä, koska sä haluat tulla huomatuksi, jos sä haluat jättää turvapaikka-akemuksen, mm. siis mm. niin kuin vanhassa mallissa. Ta Talven aikana on joitain kymmeniä äh, ihmisiä tullut yli äh, yli Suomeen. Siellä lakiluonnoksessa sanotaan, että tämä on huolestuttavaa, että ilmiön jatkuminen talven aikana on huolestuttavaa. Toisaalta olen ymmärtänyt asiantuntijoiden kanssa keskustellessani, että se, se on saattanut olla myös, niin kuin, tai että se on ollut sattumaa. Siis niin kuin, että se on ollut vahinko, että näin ei ole järjestettyjä, maastorajan yli järjestettyjä ihmisiä. Mä oon käsittänyt ah, näin. Ah, jaa. että he on niin kuin jotenkin hortoillut siellä vai mitä? Uh, niin, niin, siis sillai, niin. Mutta niin, että ei ollut tämmöistä niinku massiivista jotka busseilla. Niin, että se ei ole, se ei ole mikään FSBn operaatio, että se, äh, sinne olisi nyt tuotu, tuotu, Just näin. tuotu Suomen maastorain mm. ihmisiä. Mutta siellä lakiluonnoksessa toiselta todetaan, että, että se on huolestuttavaa, että mitä tässä nyt sitten mm. uskoo. Eli ihan, jos vielä puhuu, niin kuin pysytään tässä konkretiassa, äh, jota jollain tavalla tämä laki niin pyrkii asettamaan se, että miten tämän konkreettiaan pitää siellä kulkea, niin hallitus tahtoo, että meillä on käytettävissä sellainen optio. Eli siis ei, ei ole niin, että sitten kun tämä laki hyväksytään, niin se automaattisesti on voimassa, hmm. vaan sitten se antaa hallitukselle päättää, että nyt otetaan tämä laki, tämän lain keinot käyttöön. Kyllä. Presidentin kanssa yhdessä. Kyllä pitää näin. Tehdä. Tämä on jostain syystä kaikkien mielestä hirveän tärkeä mainita. President... No okei. Okay. Ja sit, mitä sillä tarkoitetaan on se, että jos Suomi sulkee itärajan rajaylityspisteet, niin sen jälkeen, jos nämä ihmiset kärrätään FSBn toimesta, tai sitten he itsenäisesti kiertää nämä suljetut rajanylityspisteet, jotka suljetaan siis sen rajalaki 16 nojalla, niin jos he kiertää ne rajanylityspisteet ja tulee siitä metsän kautta, en, se nyt varmaan niin vaikeaa, muutamia kilometrejä kävellään siitä ohi, ja sitten tullaan rajan yli Suomeen, niin ennen tätä uutta aiottua lakia, silloin käytännössä aina ne ihmiset olisi päässeet osaksi ää, turva paikanhakuprosessia Suomessa, hmm. joka kestää, se, sen, se minimimääräaika siinä on tällä hetkellä kuusi kuukautta, ja keskimäärin siinä kaikki ne valituskierteinen muinen kestää kaksi vuotta. Hmm. Eli käytännössä jokainen ihminen, joka kävelee rajan yli, ja sen jälkeen sitten ne rajavartiojääkärit juoksee perässä, että hei, mikä tyyppi siellä on, ja kuka sä oot, ja sen jälkeen hän automaattisesti olisi siinä turvapaikkaprosessissa, eli olisi noin kaksi vuotta Suomessa. No siis, jos, jos on ihan ilmiselviä tapauksia, niin niin siis kuusi, se, ei, se, ei, ole niin pitkäkään kuin kuusi kuukautta. Että jos, on, jos, jos menee sellaisen ikään kuin nopeutettuun menettelyyn, niin osa siis näistä syksyllä tulleista on jo saanut kielteisiä päätöksiä. Just, se, se. jos on niin ilmiselvää, että, että, tässä nyt saattaa <coughs> olla kielteinen päätös tulossa, niin se pystytään tehdä niin nopeasti. Jep. Mut, joo. Mut sit se on kuitenkin, se, kuitenkin se, tämä. Se toinen, mutta se toinen ulottuvuus siinä on se, että, et ei pelkästään, että mikä sieltä ikään kuin päätös putken lopusta tulee ulos, vaan siis se, että eihän näitä monia ihmisiä voida palauttaa – vaikka he on saanut sen laivoimaisen käännytyspäätöksen. Kyllä on. Mm. Ennen kuin mennään tuohon, vielä, koska siellä hallituksen äh, siinä, laki lakiluonnoksessa vielä erikseen mainitaan, niin se, se logiikka, että miksi tarvitaan tämä toinen laki, niin se on se, että mm, tota, nyt, sorry. Sorry, mulla pätkäs, mä mietin, jatkaa vaan. Eikö että siis se, ähm, et, et, et esimerkiksi Somalia ja Irak, Tällä hetkellä niin kuin ottaa yksittäisiä ihmisiä vastaan. Eli tavallaan vaikka Suomessa on ihmisiä, jotka on saanut käännytyspäätöksen, poliisi voi milloin tahansa ottaa heidät säilöön ja pistää koneeseen, niin me ei niin kuin käytännössä voida palauttaa niitä. Paitsi Irakiin se tilanne on muuttunut viime vuoden aikana. No se se, se, se muuttaa ihmisiä. Mutta ei kuulemmota koneellisia, vaan niin, se on niin. Niin kuin tipoittain tavallaan. Okay, jos, jos, täällä olisi, jos tänne tulisi nyt vaikka iso määrä ihmisiä, niin me ei ikään kuin, me ei kyetä niin kuin rakentaa semmoista niin kuin conveyor beltia, että niin kuin, roudataan niin kuin, koneellisia ihmisiä jatkuvasti takaisin Bagdadiin, että se on niin nihkeitä sinnekin. Ja sitten on tietenkin paljon ihmisiä, voi tulla vaikka Jemenistä, Syyriasta, mihin sä niin kuin, lennätät ne. Mm. Okei, okay, no syyrialaiset ja menläiset todennäköisesti saisi ehkä kansainvälistä suojelua, mutta tavallaan että se ei ole niin ikään kuin, jos sä oot huolissa siitä, että tänne tulee ihmisiä, ja jää, jotka jää tänne, niin se tavallaan edes se lopullinen päätös ei sinänsä välttämättä ratkaise sitä asiaa. Mm. Se, minkä mä äsken unohdin sanoa, on se, että hallitus perusteli sitä, että miksi myös nämä rajan ylityspisteet on kiinni, niin on se, että jos on yksikin rajapaikka auki, niin sitten ilmeisesti heidän laskelmat ja muut näyttää, että se imee kaikki resurssit, siis se käsittely siellä. Ja sen takia ne pyritään, siis sen takia sekin täytyy huomioida, että ne laitetaan kiinni, jotta ei se yksikin paikka, niin se veisi sitten kaiken tämän käsittelyresurssin. Hmm. Vaihtoehtonahan tälle, että jos tätä ei tehdä ja jos tämä jotenkin kaatuu, niin olisi tämä niin sanottu rajamenettely joka siis ollaan tekemässä kyllä. Niin kuin, siitä tehdään lainsäädäntöä siis tästä riippumatta kyllä. joka tapauksessa. Mutta se on niin kuin se ikään kuin toinen, mikä tässä on. että, että sen, sen idea on jotenkin yksinkertaisesti niin, että siellä läheisyydessä voitaisiin pitää ne ihmiset tietyssä paikassa sen aikaa, että niiden hakemukset saadaan käsiteltyä nopeasti. Mutta esimerkiksi näistä nyt... Suomeen tulleista, niitä on noin 1300, mm. niin niistä tota, arvio on, että siis oliko se, että vaan noin 100 olisi voinut mennä ylipäätään tähän rajamenettelyyn. Mm. Et kun tulee ihmisiä esimerkiksi Syyriasta tai tällaisesta, niin siinä niin kun voidaan katsoa, että koska niistä maista yleensä, tulee, yleensä ihmisille annetaan turvapaikka, mm. niin ei ole niin tällaista perusteita nopeutettua menettelyyn, vaan sitten se käsitellään kunnolla, koska mm. sinne, niin kun, Kyllä. Joo. Vielä hallitus perustelee näitä sillä, että tässä luonnoksessa, että nyt on tullut 1300 ihmistä rajan yli. Hallituksen arvion mukaan siellä on kymmeniä erikseen pystytty identifioimaan vaarallisiksi. Ja 15 prosenttia tästä määrästä on kadonnut suomalaisilta viranomaisilta. Ei tiedetä, missä he on. Varmaan Saksaan tai Ruotsiin. Joo, tai että he on varmaan poistunut Niin. Eli tässä on kuitenkin jollain tavalla, tässä on myös läsnä se, että Suomi, tavallaan niin kuin, tava, vartioi myös EUn ulkorajaa. Ää, tota, mä jäin miettiä, että okay, nyt, ehkä nyt jos suurin piirtein vähän vapaampaan tämmöiseen hölinään, niin muistatteko te sen, kun Mari Rantanen aluksi rupesi puhumaan tästä asiasta ja sitten Asturiassa se sanoi, että tota, siltä kysyttiin, että mikä se on se varsinaisesti se uhka, ja sitten se sanoi siellä, että tota, se sanoi jotenkin aivan eeppisesti silleen, että no hei, että, että kymmeniä miljoonia voi tulla, tai oliko se kymmenen miljoonaa tai jotain aivan tämmöistä posketonta. Että Afrikassa on 10 miljoonia ihmisiä. Ja sitten se, niin mm. siis se, se vedettiin niin mutaan ja köliäliin ja, ja, ja tota, pitkin pottupeltoa sisäministerin niin liioitteluina ja näin. Mutta huomasitteko tällä viikolla, että ideologisesti ihan eri puusta veistetty Merja Kyllönen äh, sanoi a ihan saman, että se uhka on miljoonat ihmiset. Ja sit mä niin mietin, että mitä helvettiä, että miten voi olla kaksi noin niin eri jotakin sfääreistä ponnistavaa. Ylen aamutelkkarissa. Uh, just näin. Joo. Niin, että miten he pystyvät niin päätyy molemmat jotenkin tämmöiseen, siis aivan poskettomalta kuulostavaan väitteeseen, että miljoonia ihmisiä on sieltä tulossa. Ja että se on se uhka, mihin tässä varaudutaan. Tässä lakiluonnoksessakin puhutaan, että, että tota, vaan, että Suomen rajan läheisyydessä on edelleen joita ihmisiä, mutta näin. Hmm. Mä... Se, tavallaan se miljoonat on jotenkin niin överi luku, että sille viitataan ikään kuin ihmisiä, jotka haluaa parantaa omaa elintasoa. Että paljonko olisi potentiaalisesti tulossa, ei hmm. sille tietenkään käytännössä tarvita, että meille tulisi miljoona ihmistä rajalle. Ne. Mutta siis tavallaan sen verran ehkä voi puolustaa rantasta ja kyllästä, että, ky tavallaan se, että kyllähän siis Venäjä pelkästään jo Venäjällä, on niin kuin lukemattomat määrät niin kuin paperittomia ihmisiä. Pelkästään Pietarissa on miljoonia ei miljoonia. Mä Venäjä on maailman maa. suurin maa, siis se on maantieteellisesti. Se mm. on niin kuin valtava, siis, siellä on niin kuin loputtomasti jengiä, ja plus ne voi ikään kuin masinoida sinne. Siellä porukka. on kaiken maailman et on aivan... jotain tyyppejä, joita Dagestan, Venäjä... Dagestan kuuluu Venäjään. <laughs> joo, joo, joo. Dagestanilaisia tyyppejä, joita Venäjä vaan pistää busseja ja näin kärrää sitten siis tällä hetkellä Ukrainan sotaan, niin, niin. mutta he voivat kärrätä myös Suomen rajan yli, niin, jos mutta... näin Ja tämä on tavallaan ollut se huoli, että silloin kun Venäjähän ensimmäisen kerran testasi Suomen itärajaa silloin 15-16 vuoden vaihteessa, silloin kun mm. rajajousepi ja tuli toista mm. 000 000 ihmistä, joo. ja silloin Mä oon ainakin kuullut, että tämä jätti, ja itse asiassa Niinistö sanoikin se viime vuonna haastattelussa, että tämä jätti hänen trauman. Ja se nimenomaan, siihen on palattu monta kertaa TP Utvassa myöhempinä vuosina, eli tässä presidentin hallituksen kokouksessa. Ja tavallaan se pelkokuva on ollut juuri se, että ei helvetti, että siellä on niinku loputtomasti jengiä. Et mitä me tehdään, jos tämä tapahtuu taas, ja nyt se on tapahtumassa taas. Niin, ja nyt sitä ei voi ratkaista samalla tavalla kuin silloin aikanaan, Jep. koska silloin, ö, silloin Suomesta mentiin Moskovaan neuvottelemaan näin, asiasta. Se on mahdotonta. Nyt ei todellakaan poliittiset niin kuin, päättäjät Suomessa ja Venäjällä ei neuvottele keskenään. Siis nyt, se, se voitto, mikä se olisi Putinille, että täältä jouduttaisiin meneen EUn ja Naton täysvaltaisena jäsenenä anelemaan ja pyytään Putinilta, että please älä, älä päästä enää tänne noita please, niin se olisi... Se se niin voitto Putinille olisi ihan jotain mieletöntä. Mm. Kyllä. Ja sitä, sitä mä ehkä kaipaan tässä, jos tota, voi puhua näistä niin kuin kritiikeistä, mitä tätä lakiluonnosta kohtaan on tullut. Niin mä ymmärrän ne kritiikit tietenkin. Siis niin niin Luonnoksestakin voi lukea, että tämä on, niin kuin, siinä sanotaan, että tämä, tämä on siis ristiriidassa Suomen kansainvälisten ihmisoikeusvelvoitteiden kanssa ja, niin edespäin. ja perustuslaki ja EU-oikeus ja kaikki mahdollinen. Että tavallaan tämän laittomampaa lakiluonnosta ei ole Suomessa varmaan niin tehty itsenäisen Suomen historiassa. Mm. Mm. Mutta. Tosin tässä katsotaan, että sille on perusteet tälle poikkeamalla. Kyllä, kyllä. mutta siis ja juuri, se juuri, on ja, juuri ja juuri siinä urmanus. todetaan näin, että, että tota, vaikka perustuslakivaliokunta arvioisi, että tämä laki sinänsä on laiton – niin heidän pitäisi myös arvioida, että onko se kuitenkin käytännössä tavallaan niin kuin sen ikään kuin, lain, niin kuin laillisuuden rajat ylittävä. Eli se pointti on se, että kun siellä on niin kuin käytännössä se, että se rajavartija haastattelee ja yrittää selvittää, että tapetaanko tuo, jos se palautetaan ja onko toi raskaana ja onko tuolla sa sairaus ja niin edespäin. Niin se sitten tavallaan se käytäntö ikään kuin auttaa sen, sen viimeisen niin kuin, mm kynnyksen yli. Että kyllä siinä aika suoraan sanotaan, että ollaan aivan tuntemattomilla vesillä. Mutta se oli siis... melkoista sanataidetta. Ola, ja oli. Toi... Saanko, toi saanko toi vähän toi va lause. puikata väliin mun lemppari, joka siellä esiintyi, että sanottiin suoraan, että jo, – se ei Tismalle liittynyt tähän, vaan se liittyy just tähän se rajamenettelylakiin, että kyseessä on oikeudellinen fiktio. <lacht> <lacht> että, että kyse on siis laista, joka ei vastaa todellisuutta, koska todellisuudessa ihminen on Suomen maaperällä. Mutta siinä oikeudellisessa fiktiossa, joka tämä laki on, niin siinä niinku ikään kuin teeskennellään, kuin se henkilö ei ole Suomen maaperällä. Ja tämä oli että mitä mä luen täältä. Tämä ra rajamenettelylaki. <laughs> Joo, se on tuleva, tulossa oleva laki, johon viitattiin tässä jo. lakiluonnoksella. Joo, siis, mä, mä sanon, siis ähm, niin sanon vaan pointin loppu, eli tavallaan, että mä ymmärrän sen kritiikin täysin, ja sitten se juridisen puolen tähän liittyy kokonaan se puoli, että miten hitossa tai käytännössä toimisi tästä niin rajavartioiden etujärjestön puheenjohtaja itse sanoi, mm. että mit, mit, mitä meidän pitäisi tehdä, että niinku meidän väkisin takaisin johonkin puskaan, niin kuin, että siinä Mutta sitten mä haluaisin tavallaan nähdä, että se ei, niin kuin, se ei riitä mun mielestä, että sanotaan, että rikkoa näitä ja näitä ja näitä normeja, ei saa ikinä tehdä. Sillä että me edetään tässä maailmassa, jossa me eletään, ja meillä on tämä faktinen tilanne päällä, jota kukaan ei kiistä, että no mitä sitten pitäisi tehdä, mm. ja tavallaan minkälaisiin tilanteisiin me ollaan valmiita, että sekin tavallaan, että sanotaan vaan, että kyllähän Suomeen mahtuu, niin, niin mutta tavallaan paljonko mahtuu. Tavallaan, että nämä, ovat ihan aitoja mm. uhkakuvia tavallaan. Kyllä, kyllä. Että Se ei ole mikään tämmöinen niin kuin tässä pieni ongelma. On, tässä on monta eri tasoa tässä asiassa ja Keskustelu, jossa kaikista niistä tasoista puhutaan yhtä aikaa, tulee epäonnistumaan, koska ne tasot on tyysti erilaisia. Ja missä niin siinä, että, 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 että kysellään ministeriltä sitä, että tämä niin kuin naama huudetaan, että pääministeri on, on niin epäinhimillinen murha ja mitä ikinä, niin, niin se keskustelu ei toimi, koska silloin yleensä huutaja puhuu eri tasoista kuin mistä pääministeri vaikka sanoo mm. tällä tavalla. Mm. Ne tasot, mitä tässä on, on että... Mä kysyn teiltä, että mitkä eri aspektit tässä on, että mä jyräälle päälle, mitkä teitä kiinnostaa? Oh, tässä on ihan valtavasti näitä tasoja. Mm. Siis mainittu toi kansainvälisen oikeuden... Joo, se kansainvälisen on se, mihin monesti taso. kiinnitytään tässä. Niin, su ja sit siinä se iso kuva, että, että Suomi oikeusvaltiona niin, ja mitä tämä tekee siinä. Okei, okay, puhutaan hyvin lyhyesti tästä. Eli, että on olemassa sellainen taso, että mikä on, on tavallaan opposition pointti, että Suomi pohjoismaisena demokratiana, on koko maapallon kansojen yhteisössä. Se on osa niitä maita, jotka on aina pitänyt yllä sitä, että on tärkeää, että me maat toimitaan Aina kansainvälisten lakien ja periaatteiden ja muiden mukaisesti ja ylläpidetään tätä maailmanjärjestystä, jossa kaikki muut maat, myös pahismaat ja myös Venäjä myös USA, tottelee näitä meidän yhteisiä sääntöjä. Ja sitten, et koska se on Suomen etu, koska jos muut maat tottelee samoja sääntöjä kuin me, niin me voidaan olla turvassa tässä maapallolla. Ja, näin. ja vedotaan siihen, että tämä on ollut se Suomen tapa ja Suomen keino. Ja siinä vaiheessa totta kai ignoroidaan, siinä keskustelussa ignoroidaan ne muut tasot, jossa on silleen, että a ah, okei, okay, että Suomi on nyt tämän hyökkäyksen kohteena. Venäjältä. Mm. Mm. Ja. Se, se jargonitermi tolle on se, että aina puhutaan sääntöpohjaisesta maailmanjärjestyksestä. Ma Tämä me toistetaan, mm. että uskomme näin. sääntöpohjaiseen maailmanjärjestykseen. Niin. Että se on se tavallaan, niin. että meillä on YK ja meillä on Euroopan ihmisoikeustuomioistuin, ja meillä on nämä erilaiset instituutiot, ja pitäisi niin noudattaa mm. näitä ja, sopimuksia. Ja, ja, ja jos mä vielä lisään tähän, ja sitten Anni, mä päästän sitten vapaaksi, anteeksi, äh, on se, että koska mä tiedän, että mä sain itse äsken kuulostajalta niin kuin hippien kumbaa ja Toululta, kun ei se ole niin, se on vaan Suomen koko ulkopolitiikka on rakennettu sen varaan, että Suomi nimenomaisesti, konkreettisesti, aidosti, oikeasti omalla toiminnallaan edistää tätä. Se on se, miten Suomi operoi maailmassa. Se on siis niin kuin, se on aidosti oikeasti niin kuin käytännön toimia, mitä Suomi edistää, joten on Suomen itsensä kannalta typerää niin kuin iskee jalat alta omilta toimiltaan. Niin, niin. Näin. ja se niin kuin tunnistetaan, että ne säännöt on osin huonot. Että, että kenen pakolaissopimuksessa ei tunnisteta hybridivaikuttamista tämän, tämän tyyppistä, mutta sitten, että, että, se, se niin kuin, että niitä sitä jotenkin uudistettaisiin nopealla aikataululla, niin on täysin niin kuin epärealistista. Niin, kyllä. Jep. Ja, joo, musta tuntuu, että siitä mutta ei en ole enää tavallaan, en tiedä, onko kukaan enää sitä mieltä, että ne pakolaissopimukset on jotenkin up to date. Ei, siis ei, siinä mielessä, ei. Niin. että tavallaan mun muistikuva on se, että se koko pointti sille, miksi oikeus ikään kuin hakea turvapaikkaa ja saada turvapaikkahakemuksessa käsitellyksi, niin miksi se on niin absoluuttiseksi tarkoitettu, on se tavallaan kumpuaa sieltä niin kuin juutalaisista sotapakolaisista toisen maailmansodan aikaan, joita niin kuin monet antisemitistiset Euroopan valtiot ei suostuneet ottamaan vastaan. Se kumpuaa mm. tismalleen, ja mä nyt ihan vähän vedän yksinkertaisesti, se kumpuaa laivasta nimeltä St. Louis, joka pakattiin täyteen juutalaispakolaisia niin. Saksassa, jotka lähti sen jälkeen kiertämään maailman satamia ja heidät käännytettiin siis lukuisista lukuisista jep, satamista. Jep. Ja he joutuivat palaamaan takaisin Saksaan. Ja ei kaikki, mutta lähes kaikki siinä laivassa olleet juutalaispakolaiset tapettiin. Niin. Tämä, tästä puhutaan teidän molempien täydellinen pakopodcastissa. Niin totta, äh, joo, me puhuttiin siitä. Niin. Kannattaa niin. Kuunne... <laughs> <laughs> joo, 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 mä oon kuunnellut <laughs> sen ja se on todella hyvä. Ja se, on myös, se on myös tähän tilanteeseen oikeasti tosi mielenkiintoinen. Kyllä, kyllä. Siinä käsitellään tämä todella niin kuin, Mä olin ihan unohtanut. Kun... Se oli kyllä hyvä. Joo, sama. Se oli kyllä hyvä. Ja totta, kiitos. Joo. mut, kaikki tietää, että ei niin kuin enää. Joo, että se on niin kuin, että hmm. vähän niin kuin, että säännöt on, on huonot, mutta koska parempiakaan ne ei ole ja niitä ei nyt saada muutettua, niin noudatetaan nyt sitten niitä kuitenkin edes, jotta muutkin noudattaisiin edes niitä. Se on vähän niin kuin sä mennäänkö seuraavaan tasoon? Joo. Öö, no sitten... Pa Haluatko Paavo... Ei, kun lasketko Paavo vähän mikkiä? <laughs> <siltä> <laughs> ei, jatka, jatka. <laughs> jo. Jo. Öö, no me ollaan no. tässä monta kertaa viitattu yksittäisen rajavartijan asemaan ja siihen käytännön tasoon. Mennäänkö Joo. siihen nyt? Voinko mä ihan yhden pykälän, mikä mulle oli tosi Tavallaan se avasi solmun päässä, koska mm. ähm, mä kuuntelin toi äh, suo, siis Euroopan hybridikeskuksen äh, johtaja Jukka Savolainen oli tässä mainiossa Brysselin konepodcastissa haastateltavana. Uh, ja jos saan sanoa, niin siinä on Ylen podcast, joka, <laughs> siinä on semmoista tosi hyvää meininkiä, koska se Mimmi, joka vetää sitä podcastia, niin se selkeästi sille, että sitä ei kiinnosta paskaakaan mitkään äänisäädöt ja muut, se nauhoittaa jollain niin kasettimankalla edelleen. Siis ja on heimo, joo, se on täyttä semmoista kontenttia, siinä no, ei no. tee mitään. Ei. Siis se on, se, syvälle. Ja, ja, ja. se on aivan upea. Ja siinä ää, hänen haastattelussa Jukka Savolainen sanoi mun mielestä ihan hyvän pointin, mikä vähän mulla au aukesi tai niinku, aika kuumattavaa umpisaalua päästä silleen, että kun ä, asiat on vaikeita ja sekavia, niin se vaan muistutti siitä, että näissä... Ylimmän tasan kansainvälisissä sopimuksissa, jotka on tämä YK on pakolaissopimus ja YK on kidutuksen kieltoa koskeva sopimus ja sitten jotkut näistä Euroopan ihmisoikeussopimuksista. Tai siis on vain yksi Euroopan ihmisoikeussopimus, se on se niin kuin Juttu. Se, joka, joka säätää laiksi YK ö, tota, pakolaissopimuksen periaatteet. Joo, ne tulee muun muassa kyllä kautta joo, joo. Niin Niissä kansainvälisissä sopimuksissa ne on ylätasoisia, ei siellä sanota mitään, ei siellä lue erikseen, että sitten Venäjälle ei saa palauttaa, vaan siinä säädetään niistä yleisperiaatteista. Ja sitten se periaatteiden soveltaminen tapahtuu monesti kuitenkin siellä direktiivi. Tasolla. Ja tässä käytännössä puhutaan tästä vuoden 2013 direktiivistä ja esimerkiksi se, että Venäjälle ei saa palauttaa, koska Venäjä ei itse kuulu näihin eit eikä muihin äh, tota, oikeusinstansseihin, niin se tulee sieltä direktiivistä eikä niistä tota, äh, ylemmän tason sopimuksista. Kyllä Suomi palauttaa Venäjälle, siis kyllä Venäjälle on palautettu ihmisiä. Mun niin, mutta niin... ettei voisi työ, työntää, se on eri asia työntää näitä ihmisiä turvapaikanhakijoille. Joo, Savolainen ei välttämättä puhunut just tästä tilanteesta, vähän niin kuin kuvasi yleensä tätä. Niin. Että, että, että siis esimerkiksi direktiivissä sä, säädetään suoraan näitä ö, käytännön asioita. Mm. Ja mun mielestä se on tärkeä pointti sillä, koska direktiiveihin on helppo, vai, helppo on liikaa, mutta direktiiveihin voi vaikuttaa. Jos on YK vuodelta 51, niin melkein kaikki on sitä mieltä, että on tosi vaikea lähteä koko maapallona kirjoittamaan sitä uusiksi. Mutta sitten se käytännön Uh, tota, että mitä käytännössä tehdään, joka tulee siitä EUn omasta direktiivistä, niin siihen on helpompi vaikuttaa kuin siihen YK-pakolaissopimukseen. Kuinka paljon se käytännössä, siis kyllähän ne, ne jotkut säännöt on aika selkeitä. Totta kai sä voit alkaa kikkailemaan, niin kun, että jenkit sanoo, että vesikiduttaminen ei ole kiduttamista, joo. me ei rikota kidutuksen kieltoa, että aina sä voit tehdä jotain juridisia fiktioita, niin. mutta tavallaan niin kuin, no joo. Mutta mun mielestä se on silti, koska niin. kun normaali ihmiselle lyödään pöydällä, että kansainväliset sopimukset, mm. han. Ja sitten sanotaan kaikkia semmoisia asioita siihen perään, niin kuin, että joo, näihin ei voi eduskunta vaikuttaa, näihin ei ole kellään mitään sananvaltaa, niin se on jonkun näköinen monoliitti, monumentti, joka on niin kuin koskematon ja kaikkien ulottumattomissa. No siis mä, mä en usko, että eduskunta voi, mutta mä sanoisin, että ne soveltavat viranomaiset siis käytännössä tekee sitä harkintaa, koska niin kuin Savolainen sanoi ja sä sanoit, niin sehän tavallaan on, jokainen tapaus pitää nyt katsoa. Niin kuin tapauskohtaisesti. Siis käytännössä palautuskielto. Migrihan arvioi, siis viime, kyllä, viime kyllä. tuomioistuimet, vaikka Joo. että voidaanko me palata Suomi on palauttanut esimerkiksi vankeja Venäjälle. No Venäjän vankilat ovat hirveitä paikkoja, mutta siellä on joku viime kädessä korkeimman, tota, no itse varmaan mennyt korkin kautta, mutta kuitenkin yli ylimpien tuomioistuimen tuomarit on arvioinut, että no, että tässä nyt ei rikota kidutuksen kieltoa. Että sehän, mutta ei ne voi tavallaan, ei eduskunta voi tehdä mitään sille vaikka kidutuksen kiellolle. Siis tavallaan ei me voida niihin puuttua. Ei, ei, ei. ei, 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 ei. Niin. Se on, ja tavallaan samanlaisen se pointti niin. oli just se, niin, niin. että et siis ei, ei tietenkään EU ei voi tehdä direktiiviä, jossa lukee, että kiduttakaa vaan anti mennä. Mm. Mm. Varsinkin jos tyypit on jotain arabea niin, niin kuin näin. Siis ei tietenkään voi, ei, ei tollasta, niin. vaan että se käytännön homma, se että niin kuin miten se toimii siellä maan pinnalla, niin siihen meidän on mahdollista vaikuttaa äh, vaikuttamalla EU-hun. Kuten ollaan tekemässäkin. Kyllä, kyllä. EUn maahanmuutto- ja, ja, ja rajapolitiikkaa koskeva uusittu direktiivi nimeltä Pakti on tulossa ö, tämän vuoden aikana. Toivotaan, että se tulee voimaan ja on voimassa kahden vuoden päästä. Siis mä, mm, mä, mä Sekään haluan... ei vielä tähtä ratkaise. Se ei, ei, ei. se ei siis puutu tähän Suomen Pu nykyiseen rajatilanteeseen. Kyllä se vähän puuttuu. Ihan vähän vaikuttaa myös tähän kahden no vuoden joo, päästä, e, no. niin kuin, ei nyt, mutta kahden vuoden päästä. Se, se ei silti tekisi tästä laillista tästä, ö, mitä Suomi tekee. Ei varmasti, joo, ei varmasti. Mutta se tavallaan, mä nyt sanon viimeisen kerran ja sen jälkeen enää sano, että se mun pointti on se, että koska monesta tavallisesta ihmisestä, joka ei käytä työpäiviä sille lueskelle ja ei EITn periaatteita ja oikeus ja näin, niin se kuulostaa absurdilta ja se kuulostaa silleen niin kuin, se kuulostaa semmoiselta, että on toi, iskee semmoinen toivottomuus ja että, että mitä tässä nyt mahtaa millekään Putinille enää mitään, koska meillä on joku 51 tehty sopimus, jota ei voida muuttaa, jolle ei mahdeta mitään. Niin, ja tämä on mun mielestä semmoinen, että miten näistä asioista yleensä puhutaan. Mutta että jos muistaa sen, että itse asiassa se käytännön sovellus tapahtuu siellä EU-direktiiveissä. Meillä on poliitikot, jotka kirjoittelee niitä ja säätää niitä, että meillä on kansoina ja kansakuntina mahdollisuus vaikuttaa näihin asioihin. Ei ole syytä mm. valahtaa semmoiseen passiivisuuteen ja ajatella, että no kaikki, me, kaikki Joo. meni. Tässä on sitten kiinnostavaa se, että mitä, miten eu niin kuin, miten, miten Suomi saa vaikutettu, että mitä jotkut isot, isot Keski-Euroopan maat ajattelee tästä, että kiinnostaako niitä tämä öö, ja näin. Mutta sä, se on sitten oma eu kysymys. Jos saa jatkaa tuohon ja sitten siihen tavallaan tähän oikeusvaltiosääntöpohjainen maailmanjärjestyslohkoon vielä, niin mä en tavallaan ehkä näkisi tätä edes niin isona ongelmana. Siis se, että Kyllähän Suomi voi, niin kuin esimerkiksi Martti Koskenen on todennut, niin me päättäjät voi todeta, että tämä, on, tämä rikkoo nyt kansainvälisen ihmisoikeussopimuksen. Me tehdään, me tehdään silti. tämä silti kansallisen no. turvallisuuden takia. Ei se ole mikään maailmanloppu. Suomi on saanut vaikka kuinka monta langettavaa päätöstä Euroopan ihmisoikeustuomioistuimelta. Ei se niin kuin... Mä en tarkoita, että pitäisi suhtautua kevyesti näihin periaatteisiin, mutta ikään kuin äärimmäisessä tilanteessa – niin mä tavallaan näen, että miksi pitäisi olla jotenkin toivoton, että siis Suomen päättäjät voi tehdä sen ratkaisun. Se käytännön ongelma voi ehkä muodostua siitä, että mitä yksittäiset upseerit tai rajavartijat, niille pitää olla joku juridinen selkänoja. Sä et voi tekemään niitä päätöksiä mm. ja muuta, mutta se voi tulla ministeriön ohjeella tai jotain. Se ei varmaan niin kuin siihen kaadu. Et sitten mä ajattelin myös, että myöskin Suomen maine niin oikeusvaltiona – niin mä en usko, että se kärsisi ihan hirveästi siitä, että tätä lakia niin öö, alettaisiin soveltaa, koska Puola, Liettua on toiminut ihan samalla tavalla. Ne on saanut rapsuja EITltä, tai ehkä rapsu on liian lievä termi, mutta siis molemmat on saanut, mun käsityksen mukaan, tuomion toinen EITltä, Liettua Euroopan unionin tuomioistuimelta, Kreikka... Niin kuin valtavan näytön perusteella jatkuvasti rikkoo tota, äh, niin kuin, äh, oikeutta hakea turvapaikkaa, työntää niin kuin Turkista tulevia siirtolaisia takaisin merelle. Äh, ei Kreikalla seurannut mitään. Ursula von der Leyen komission puheenjohtaja piti puheen, jossa hän ylisti sitä, miten liettua taistelee niin kuin Euroopan rajoilla Venäjän hybridivaikuttamista vastaan. Niin Sen pitäisi niin kuin kertoa aika paljon, että mm. eihän tässä tavallaan ole mitään semmoista. Suurta maine haittaa, josta pitäisi mm. olla nyt niinku huolissaan. Niin, kyllä. Mm. Mutta Suomessa on sellainen niinku erikoinen puhetapa, missä näihin niinku pykälien noudattamiseen tosi tiukasti tar tartutaan. Mä luulen, että se osittain johtuu näistä meidän niinku perustuslakiproffista, muun muassa Martin Sheinin, joka on tosi aktiivinen keskustelija tässä asiassa ja sen takia ne niinku pumplahtaa ja me niinku takerrotaan näihin pykäliin, että aah. Näin. Ja mä luulen, että se on vähän semmoinen suomalaiskansallinen erikoisuus. Tavallaan joo, mutta siis Suomessa on myös tosi vahva perinne, että se on myös niin kuin hyvä juttu. Sehän on tavallaan niin kuin vastakohta sille, mitä muutaman, tiedätkö, tunnin lentomatkan päässä idässä tapahtuu. Niin, Unkarissa ja muualla. Niin, ja, on, ja Venäjällä. Ja Venäjällä. Ja, Venäjällä. ja niin. tavallaan, niin kuin, että se, se niin kuin, musta se on niin kuin hyvä, että meillä on semmoinen voimakas kitka ja semmoinen ikään kuin retorinen ajatus, että eihän me nyt voida tehdä näin. Mutta tavallaan ei se tarkoita, että me ei voida tehdä niin, niin kuin mm -hmm. tietyissä niin, tilanteissa. Niin, niin, kyllä joo. Tässähän on, vaihdetaan, vaihdetaanko me tasoja nyt johonkin suuntaan? Joo, mä, mä sulavasti siirryn tästä siihen, mikä on, mikä on siis yksi taso toi, niin kuin, että tämä on nyt siis sitä – muun muassa nämä kaikki se on sitä, mikä on se opposition niin kritiikki. Kyllä. Ja tässä on niin kuin vasemmistoliitto on jo sanonut, tässä on siis niin kuin mielenkiintoinen Suomen, Suomen, politiikan ulottuvuus myös, koska tässä tarvitaan niin iso enemmistö sitten, jos tämä halutaan tai kun tämä halutaan kiireellisenä läpi. Eikö niitä tarvitaan, että jos RKP, vasemmistoliitto ja vihreät äänestää vastaan, niin se ei voi mennä läpi? Käytännössä joo, riippuen mm. toki vähän, ketä siellä on niin, paikalla. niin, mutta jos, Eli jos... kaikki pienet pienet oppositiopuolueet riittää kaatua. RKP on hallituksessa. Oh, niin <laughs> Tuomas. RKP on hallituksessa. RKP. RKP ei ole vielä siunannut tätä. Öö, että, että he, heilläkin vielä on tosiaan tämä optio, että heidän annettaisiin, voitaisiin vaikka hallitus, voisi vaikka sopia, että hän on hallituksen sisällä. äänestämättä sinne. tai jotain, niin, niin. Ja sitten tota, vasemmistoliitto on sanonut jo, että ei tule kannattamaan tätä. Vihreät suhtautuu kanssa niin kuin tosi kriittisesti. Ei nyt ole varmaan ehkä suoraan sanonut vielä sitä, että vastustaa, mutta näin. Saanko sanoa öö, vihreistä? No. Katsotteko, että A-studiossa oli tästä keskustelu, missä oli Atte Harjainen. Joo. joo. Tota, näkin miten vaikea paikka se silleen. Sanoin oli Oivon, että löytyisi se jokin muu dramaturgia oli upea. Se oli silleen, että aluksi Atte Harjanne oli silleen, aika silleen siellä. No niin, että joo, rajat kiinni, kyllä tämä on niinku näin. Sitten sen tuli Matti Koskenniemi, tämä tota, oikeusproffa, ja se sai semmoisen jonkun niin kuin varmasti aivan perustella, mutta siellä aika näyttävän kohtauksen siellä. Se oli siellä. hieno. Että se oli loistava. Se, se oli aivan loistava. Oli, oli, oli silleen. Niin, siinä oli semmoista show, semmoista niin, niin kyyneleitä virtaista. Mä oon iso Martti Koskinemi fan. Joo, joo, niin mäkin. Niin, mutta se oli niin kuin hyvin semmoinen. Hän oli niin ku... sillä että, niin että kysyttiin just, että voiko, voiko tällaisen lain säätä. hän oli että kyllähän eduskunta voi niin, tehdä voi, niin. mitä niin. tahansa. Just joo, joo, tai, joo, joo. Ja siinä oli semmoista. Kyllähän kaupasta voi varastaa. Mä en nähnyt, mä kuulin. Kyllähän kaupasta voi varastaa karkkia. Mä kuuntelin sen, mä en kuvaa, mutta mun mielikuvassa hän nousi ylös siitä tuolesta ja silleen niin puhu taivaisiin. Silleen, siinä oli semmoista oratoria, että tuossa Koskeniemen hommassa. Ja, ja sitten heti sen jälkeen, kun Koskaniemen niin kuin, pikku päätti, niin sitten Harjanne oli silleen, joo. Tota, ja sitten se rupesi puhua ihan eri joo, Ai, joo, ja joo. Ei, ei, missään nimessä voida hyväksyä kyllä. Oh, Okei, okay, joo, pitää okay, no, mut... <laughs> Mä näin vaan se Koskeniemen. Se oli, se oli, se oli hieno. hieno. niin, niin että et asetelma on tää ja sitten on todella mielenkiintoista, että mitä tekee SDP. Mm. Siellä sisällä on nyt vähän tällaista kipuilua. Öö, Varapuheenjohtaja, ensimmäinen varapuheenjohtaja Nasima Rasmier sanoi, että ei voi äänestää lain puolesta tässä muodossa, mitä se on. Mutta sitten toisaalta Demarissa saatetaan ajatella, että no onhan se sitten... Jos demarit tätä vastustaa ja sen takia tämä ei mene läpi, niin mitä sitten, jos Venäjä tekee jotain? Niin, niin sitten hallitus sanoo, että haha, no niin, että, että demareiden vika tämä oli mm. nyt sitten. Mutta mitä miltä, mä, mä pidän selvänä SDP äänestää tämän puolesta. Mm. Että mä ajattelen, että SDP on muutenkin semmoinen, niin että anteeksi vain nyt kaikki demarit, mutta siis maahanmuuttokysymyksissä kaksilla rattailla menevä puolue. Esimerkiksi Sipilän kaudella niin kuin julkisuudessa semmoinen hirveä keskustelu siitä, että nyt on hirveitä kiristyksiä ja näin ja näin ja näin. Ja tämä pitäisi tarkistaa, mutta muistaakseni äänestivät hallintovaliokunnassa, eli siis maahanmuuttoasioista päättävässä valiokunnassa, eduskunnassa joka ikinen kerta Sipilän hallituksen esityksen puolesta. Mm. Mm. Siellä on tosi kova, vaikka joku Eve Heinäluoma edustaa vähän tiukempaa linjaa. Eihän mä luulen, että demarit on niin kuin paketissa. Vihreät vasemmista, tai vasemmista on selvä. Vihreät RKP, vähän kysymysmerkki. Mm, mm. Et siitä uh, tulee kiinnostavaa siinä vaiheessa sitten. Eräs mua poliittisesti viisaampi ihminen esitti tämmöisen kysymyksen demareista, että et että mitä ne ajattelee, että mikä järki heidän on tässä niin jättäytyä tämmöiseksi panttaajaksi, jossa he voi vaan hävitä, koska käytännössä mitä tulee tapahtumaan on se, että kaikki asiantuntijat tulee sanoa, että tämä laki on tota, kaikenvastainen ja tätä ei pitäisi hyväksyä, jonka jälkeen demarit sitten hyväksyy tämän. Se tulee näyttää mm. tosi pahalta. Tai sitten äh, toisinpäin, että äh, tota, demarit sitten tulee ottaan niskoille sen, että he kaataa tämän lain. Ja sitten uh... niin, mm. sit sen jälkeen ikuisesti vaan osoitettaisiin demareihin joka kerta, kun raja yli tulee joku, joka tekee yhdenkään jonkun pienen näpistyksen No, mutta eikö, kaupasta. Eikö tässä on myös se vaara, että jos demarit nyt vahvasti paaluttaa, että... että Joo, me ollaan tämän takana sataprosenttisesti niin ja hyvä hallitus. Ja sitten tämä kaatuu siihen, että hallituksen esitystä ei ylipäätään voida tuoda. Ne ei saa sellaista esitystä, joka menisi, menisi läpi niin perustuslakevälikunnasta. Tämä kaatuisi pviin perustuslakivaliokuntaan, Ää, Niin sitten demarit olisi jo ikään kuin, niin kuin paalluttaneet kantansa. Niin, mutta sitten se menisi hallituksen viaksi ja ei demareita kukaan siinä muistaisi. Niin, mutta, mutta nyt siis kun demarit niin... jättää sen niin omaan niskaansa, sen ratkaisun, niin sitten kantaa myös sen vastuun mm. siitä. No mm. mä ajattelin, että tässä on niin. vielä tavallaan, tässä on niin Onko se lyhyt aika, onko se viikko vai kymmenen päivää? Se loppuu maanantaina. Se loppuu ma niin. Joo. Se on niinku viikko. Um, ja ja sitten sen jälkeen tulee sen, muokataan sitä varsinaista hallituksen esitystä. Uh, niin tavallaan Demarella on vielä... Niin kuin, tässä kohtaa he voi vielä olla niin oppositiopuolue, ei nyt yleensä lähde niin kuin, saman tien tietysti, taputtamaan hallituksen esitykselle, että tavallaan niin kuin, vielä voi olla kriittinen niin. ja taidosti on syytäkin olla. Että, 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 mut kyllä, en usko, että se vastustus samalla tavalla. Ja siis, sehän näkyy siinä, mihin viittasit sitten Rasmiarin mm. kommenttiin. Sitten siitä tuli niin kuin backlash ja meillä oli muuhun se juttu siitä, että... Mitä Rasmiar sanoi? Rasmia sanoi, että aika voimakkaasti otti kantaa, että ei voi... Ei voi niin kuin äänestää tämän lain puolesta niin kuin tämän näköisenä. Niin, tämän, <laughs> okay, hän sanoi, mä haastattelin häntä, että tässä muodossa, mitä se nyt on, ja näillä tiedoilla, mitä hänellä nyt on, niin ei voi äänestää tämän lain puolesta, ja viittasi just tähän KV-sopimuksiin, niin. KV ja myös siihen yksittäisen rajavartijan asemaan ja kaikkien tähän. Ja sitten demareita alkoi ärsyttää, että miksi se profiloituu julkisuudessa noin voimakkaasti tätä, niin, niin, hän on varapuheenjohtaja ja niin, sitten niin. Lindman... Ja se, no joo. Mutta tässä on tosi monta kiinnostavaa, siis ihan super lyhyesti vaan prosessista, että tähän menee silleen, että okei, sit kun se lausunnot on annettu ja ne sorvaa sen varsinaisen esityksen, niin vasta sitten oikeuskansleri, mm. ylin ottaa tähän kantaa. Viimeksi nähtiin se tilanne, että ensin kun suljettiin itärajaa, että ensin apulaisoikeuskansleri totesi, että ei, ei onnistu. Sitten ja tuli se, jädikansleri paikalle. Sen se tuli, se tuli oikeuskansleri paikalle, hän oli ulkomailla ollut silloin tota, aiemmin ja totesi, että onnistuu. Mun käsitys on se, että täysin samoilla perusteilla käytännössä tuli ihan päinvastaiset ratkaisut, mikä kertoo jotain kiinnostavaa. Ähm, mutta siis tavallaan... Tiedätkö mistä tämä johtuu? No? Thomas Pöysti on paljon coolimpi jäbä kuin toinen. No, en lähde kommentoimaan. <coughs> <coughs> tota, mutta siis... Ähm, niin kuin tavallaan, että oikeuskanslerihan voi vaikka jättää tähän niin kuin ikään kuin oman huomautuksensa, että hänestä tätä ei pitäisi tuoda eduskuntaan. Hallitus voi silti viedä se eduskuntaa. Sen jälkeen Pevin kaikki asiantuntijat pääosin, niin kuin mä samaa mieltä, tulee varmaan torppaamaan tämän. Mm. Pevi voi silti hyväksyä sen, ne on tehnyt aiemminkin niin. Ja vaikka Pevi ei tätä hyväksyisi, niin kyllä eduskunta voi sen hyväksyä. Niin, se siis mä pidän tavallaan selvänä, että tämä laki tulee menemään läpi, koska se ikään kuin kaikki, mikä liittyy Venäjän uhkaan, on lopulta niin kuin se niinku jyrää vähän niinku kaiken. Mm. Mm. Siihen voi tulla vielä muutoksia. Siihen tulla se, tulla muutoksia. Tässä muodossa on se vält, niinku todennäköisesti ei mene, että sille tulee varmaan muutoksia. Ja niin. se, jos nyt mennään niin siihen rajavartiaan, niin se on se ongelma. Niin me ollaan puhuttu tästä nyt varmaan joku tunti. Joo, mä katson kelloa että, järjestävä, järjestävä, mutta sanotaan nyt se jo. vielä, että, siis, että se on todella kiinnostavaa, että kun sieltä sitten tulee ihmisiä rajalle ja siinä on se rajavartija näin heitä vastassa ja sitten on sillä, että joo, nyt en ota vastaan tai siis sille sanotaan, että asylum, ja sitten sen pitää ajatella, että no, onko tämä henkilö nyt, onko hänellä oikeus turvapaikkaprosessiin. prosessiin. hän ei tarvitsisi miettiä, että onko oikeus turvapaikkaa, mm. vaan onko edellytykset siihen prosessiin. Niin, uusi arviointivaihe Näiden. siihen tavallaan. Niin, niin ja sitten että hänen pitää siinä, niin kuin, kun normaali turvapaikkaprosessi on kuitenkin sellainen, että siinä on, niin kuin, se tapahtuu siis maahanmuuttovirastossa, mm. ja siinä on paljon asiantuntijoita tulkin apua yleensä kaivataan, kaikenlaisia lisäselvityksiä pyydetään mm. ja tällaista, niin se yksittäinen rajavartija siinä tilanteessa tekee ikään kuin tämän, tämän prosessin arvioin niin kuin ilman – ilman tulkkia todennäköisesti, ellei siinä nyt sitä tuoda tulkkia no sinne rajalle. Ilmeisesti se voidaan, niin kuin Rantanen sanoi jotenkin, että voidaan ottaa se aika, mikä vaaditaan, että mennään vähän sivumpaan johonkin, mutta no sinä siis lai... se käytännössä toimii, jos siellä on paljon ihmisiä, se on oikeudellinen. on metsässä. fiktio. Siinä lakiluonnoksessa lukee, että käydään on mahdollisuus käydä vuorovaikutustilanne. Hmm. Niin, ja tavallaan mitä sen jälkeen, Luka, että että vaikka se... todetaan, että okei, että tällä henkilöllä ei ole oikeutta turvapaikkaprosessiin, no mitä sitten? Siis niin. Mitä niin. sitten tehdään? Sitkö... Sen jälkeen se ohjataan sinne helsinki se ei. Mm -hmm. Ei jos ei ole oikeutta turvapaikkaprosessiin. Niin, takaisin Venäjälle. Niin, miten se viet... Niin, miten miten se viet... Miten se viet isot määrät ö, vastahankaisia ihmisiä väkisin takaisin Venäjälle, varsinkin semmoisiin kohtiin, joissa ei ole välttämättä mitään aitaesteitä. Mm. Siis käytännössä Suomi saa niin suojalla ikään kuin rajalla olevia aitaesteitä, niin kuin väkivaltaisia rynnäköitä vastaan. Se on niin kun, ei tekin vahvistanut. Mutta mitä siellä ei ole mitään? Sinähän tulee uudestaan. Siis tavallaan, että se niin kun, mitä niin, siinä tilanteessa mitä siellä, tehdään? Mitä siellä tapahtuu? Sit siellä mm, vai, niin, siis jossain kohtaa menee se raja, sitten ainakin tönästään niinku sen rajan toiselle puolelle. Sitten se kävelee jonkun matkaa ja tulee taas yli. Mutta niin. eikö siellä, siis rajan ylityspisteillä on ainakin aidat? Toki, toki, mutta siis Suomessa on ne 1300 kilometriä. Siis sehän on se ongelma tavallaan. Että me ollaan niin kuin On Vaikea uskoa, että heidät paikoista. just sillä, kun niin kuin luonnoksessakin lukee, että Öö, todennäköisesti nämä ihmiset tavataan siis jollain teillä esimerkiksi siellä rajan läheisyydessä. Mä on vaikea uskoa, että se rajalta poistaminen tapahtuisi niin kuin siitä suorinta. Ei välttämättä, Mut, tie, miten se tapahtuisi? Että se lähtisi käveleen rajavartia sieltä suorinta tietä rajalle ja niska perse ottaa. Ei varmaan tapahtuisi. Mitä se ihminen lähtee juoksemaan Käytännössä Suomea. varmaan heidät otetaan kiinni ja tämä, nyt, tämäkin kaikki on jurismia muuta. Se mainittiin siellä lakiluonnoksessa. Ne termit on jotain tiettyä, mm -hmm. en muista mitä ne on. Mutta varmaan heitä käytännössä otetaan kiinni ja sen jälkeen on joku prosessi, jonka aika, he varmaan ajon aikana jututetaan sen jälkeen viedään johonkin pisteelle, jossa joku hökkeli. Mihin pisteelle? Ei ole mitään, niin ku... siis jossain kohtaa menee raja ja sun pitää työntää heidät rajan toiseen. Siis kyllähän Puolassakin tehdään niin, että ihmiset otetaan kiinni, pannaan auto ja ajetaan näin. Just näin. Mut mites, mikä se on se käytännön prosessi? Se, sit sitä mä en tiedä. Mutta niin... jotain ei, sun... ei tiedä. Niin. varmasti se on se kehitetään. se on se, niinku Mutta mä vaikea uskoa, että se on silleen jotenkin, että rajavartija juoksee vastapalloa siellä rajalla. Heitä <tuh> Heitän sut saman tien takaisin. Ei se niin voi mennä. Niin, ei varmasti niin, mehkään, niin. mutta tavallaan että se, se käytännön pushback, niin sehän on niin kuin äärimmäisen hankala. Niin on, Joo. Tietysti yksi tapa, siis pushback on moniulotteinen termi, ja sehän tarkoittaa vaan sitä, että joudutaan vastaan. Sehän ei tar tar sen ei tarvitse tarkoittaa fyysisesti, niin kuin, että työnnetään se. Mm. Että sekin olisi pushback, että me otettaisiin ne ihmiset säilö koneeseen takas lähtöma, jos voisi näin joo, tehdä. Mutta tietysti monien kohdalla ei voi tehdä, että se on niin, se on. Minulta, mun, mun, niin kun, ja nyt tämä on, on, täysin oma tulkintaa, ja mä luin sen ehkä 70 pinnaa vasta sen lakiesityksen, mutta mun mielestä vaikutti siltä, että kaikki, jotka ei silmin nähden ole äh, raskaana tai äh, vammaisia tai, tai tota, muuten silmin nähden. Niitä siis naiset ja lapset on myös. Naiset ja lapset no, ja vanhukset. Niin heidät Oliko otetaan... Oliko vanhukset siinä niin no, on, muistiossa? On direktiivissä on. Niin, mutta siinä muist, muistiossa. No joo, en varma, saattaa joo. Mun mielestä muistiossakin viitataan direktiiviin. Niin tota, heidät otetaan osaksi normaalia prosessia, ja sitten kaikki muut kerrataan takaisin. Mutta ei se välttämättä, jos ihminen sanoo vaikka, että mä oon kidutuksen uhri, mm. mä oon ihmiskaupan uhri, jos, jos palautatte j... mut tonne, ne palauttaa mut äh, Kabuliin ja Taleban ampuu mut. Niin tavallaan, että silloin periaatteessa se pitäisi selvittää se väite jotenkin. Ja nämä on niitä niinku sen yksittäisen rajavartijan kannalta niinku tosi ikäviä niin. ja vaikeita tilanteita. Mutta niinku toi tulee olemaan joka ikisen, niin niinku liiotellen, ja nyt, niinku, nyt mä lähden selkeästi itse siitä ajatuksesta, että ainakaan suurin osa niistä ihmistä ei ole turvapaikanhakijoita, vaan että he on tulossa sieltä. Tässä onhan ne turvapaikanhakijoita. Siis sä, jos sä haet turvapaikkaa, sä oot turvapaikanhakija tarkoitat että heillä ei ole perusteltua siis, niin. He he ole he ollut he ollut niinku tavallaan perusteltua vain on niin. vaaraa tai muuta vasta. He, niin, he niin, On, eikö, se, eikö se on? ja mun mielestä tämä ei ole mikään mielipide kysymys vaan he on oleskellut Venäjällä, heillä on viisumi Venäjälle, he, heillä on ollut varaa lentää Venäjälle. Noin, noin puolet on nää. sellaisia, jotka on oleskellut Venäjällä ja sit noin puolet on tullut sieltä Valko-Venäjältä. tässä öö, oli tää joku ilma että heitä tuotiin Venäjälle jostain. Joo, joo. Näin. Eli ei se, tavallaan ole semmoinen, mikä yksinkertaisimmillaan tulee mieleen, että, okei, että ihminen, jolla on hätä lähtee pakoon rajan yli, jotta, jotta hän pääsee pois siitä maasta, jossa hänellä on hätä, jossa niin kuin sen maan armeija vaikka uhkaa tappaa hänet tai sen maan niin kuin strongmanit uhkaa piästä. Niin kuin, että siitä ei ole kyse, koska he tulevat Venäjältä. Ja mm. tämä, tämä nyt välttämättä on, se ei aina ole näin. Ja plus Venäjä voi niin kuin vittumaisuutta tarvita kärräimään nimenomaan hädänalaisia ihmisiä tänne. Siis, niin kuin, mm. Kuka tietää? Näin. Mutta että, että tota, silloinhan varmaan nämä ihmiset ohjeistetaan näiden salakuljettajien, jotka hoitaa tätä liikennettä, joka on rikollista toimintaa ja se he, heille hyvää bisnestä, niin he ohjeistaa, että sanokaa, että te olette vaikka jotain iranilaisia uh, homoja, uh, jolloin te, te pääsitte kahdeksi vuodeksi turvapaikkaprosessiin. Mm. Ja sen jälkeen sitten rajavartijat rupeaa kuulemaan vähän niin kuin joka ihmiseltä, että he ovat iranilaisia homoja. Ja sitten sitä käytetään merkkinä siitä, että se on pahan tahtosta valehtelua viranomaisille. Ja sitä käytetään perusteena tähän pushbackiin. Niin varmaan siinä että se, että no iranilainen... Mikä ei tarkoita, että mä hyväksyisin tämän vaan, niin, näin, joo, mä joo, niin, kuin joo. Mm. Ja varmaan siinä että no onko iranilainen homo vaarassa Venäjällä. Mutta tietenkin tässä voi tulla mm. kaiken maailman... Niin vaikeuttavia käänteitä, vaikka että Venäjä alkaisi palauttamaan Afgaana ja niin Afganistaniin, jossa heille käy huonosti. Siis mm. vaikka, niin tavallaan, sitten niin sitten meidän pitää miettiä tosiaan sitäkin puolta. Öö, saanko hei, mä nyt... ihan lyhyesti? 20 sekuntia. Me ollaan puhuttu maa... koko jakso tästä. Mä sanon 20 sekuntia vaan sen, että, että vaikka me ollaan puhuttu valtavasti tämän lain ongelmallisuudesta ja että tämä on vastoin kaikkia erilaisia normeja, niin on kuitenkin mahdollista – että kyllähän jos tämä menee EIT tai Euroopan unionin tuomioistuimeen, niin kyllähän tuomioistuimet myös muuttaa ratkaisukäytäntöä. Mm. Ei se niin kuin ole mm. ihan kirkossa kuulutettu, että, tätä, että Suomi niin kuin rikkoisi vaikkapa Euroopan ihmisikössä sopimusta. Mm. Siinä lakiesityksessä sanotaan, että vastaavaa keissiä ei, ole, ei ole ollut EU-tuomioistuimessa. Mä en tiedä, pitääkö se paikkaansa, varmaan pitää, mutta niinku laisia on toki ollut. Mutta tota, kyllähän on mahdollista, että tuomarit katsoo siellä, että no, ihan uusi tilanne, aggressiivinen, vihamielinen valtio naapurissa, niin että kyllä Suomi nyt saa tehdä näin. Kyllä, niin, että ei mm. se se mahotonta Ja mä oon aika paljon lukenut näitä EIT-päätöksiä ja näitä keissejä ja muita, niin mun mielestä tässä lakiesityksessä oli ehkä paras semmonen, niin kuin primer, että jos haluat tietää, että miten nämä menee nämä EIT, kun keissi tämä päättää tästä, keissi tämä päättää tästä ja näin, niin se oli silleen niin tosi hyvin kirjoitettu seikkaperänä selostus koko sitä rimpsusta Ja niitä on kymmeniä niitä päätöksiä, jotka vaikuttavat näihin tota, uh, tuomioihin. Niin se oli silleen jo tosi... Sehän oli tässä myös mielenkiintoinen taso se, että, että nämä on kirjoittanut siis oikeusministeriön ja ulkoministeriön ö, virkamiehet, jotka olivat tämmöisen työryhmän jäseniä, mutta sitten se työryhmä no, Niin ja, olikin, ja sitten tuota siirrettiin sisäministeriön. Mutta he se selkeästi niin kuin mahtavan on Niin. <laughs> Mikä niin. oli Oliko se vain, että tuli liian kiire vai miksi se? No näin, no, tämä on se niinku virallinen selitys, että tuli liian kiire. Mutta siis on, on mulle se käsitys myös, että niin kuin, äh, no, että siinä, ehkä siinä, äh, miten mä nyt sen sanoisin? Äh, mulla on se käsitys, että niin tämä työ, työ, näiden kanssa, näiden... Äh, KV-oikeusasioiden kanssa ei tullut niinku valmiiksi ihan, että ei se niin ollut mitenkään sillä tavalla, että näiden ihmisten työ oli valmis ja sitten vaan siirryttiin eteenpäin. Joo. Mä en usko, me, me ollaan puhuttu tästä yli tunti. No. Tämä on äly, älyttömän kiehtova aihe, riittäisi vieläkin vasta olisi... niinku pieni pintaan raaputettiin siitä lakiluonnoksesta. Mä haluan sanoa, mä en usko tätä, että mä kuulen tämän mun päästä, mutta mä haluan viimeiseksi asiaksi sanoa tähän sen ison kuvan joka mun mielestä kirkastuu jatkuvasti. Ja se iso kuva tässä on se, että Venäjä laskee EUn rajamaihin näitä ihmisiä läpi, tietäen, että se tulee, se niin kuin nostaa jännitteet niissä maissa läpi Euroopan valtaosa kansalaisista on sitä mieltä, että näin ei voi toimia. Sano EIT, mitä hyvänsä, sano mikä tahansa sopimus, mitä hyvänsä, niin meillä ei ole mitään velvollisuutta ottaa sieltä selkeästi niin kuin vihamielisesti lähetettyjä ihmisiä. Ja siis kansalaiset, jotka ei tunne jurismia, ei ole yhtään maisteriä jo joukossa ja näin, niin kansalaiset ei sitä hyväksy ja, ja he ei halua ottaa sitä vastaan. Ja se ajaa sen paineen näiden maiden hallituksille, jolloin he tekee näitä, että okei, me ei nyt totella näitä EU-EIT-tuomioita, me ei totella näitä. Myös eteen tulee se, että okei, me ei totella näitä EU-direktiivejä. Ja sitten ollaankin jo tilanteessa, missä meillä on EU-maat, jotka ei tottele omia direktiivejään, jotka ei tottele EIT-päätöksiä. Ja seuraava askel, mitä Putin toivoo, on se, että sen jälkeen tulee EITen tuomarit ja sen jälkeen tulee e tota Euroopan komissio ja ne tulee, ne lampsii lakerikengissään ja hassuissa hatuissaan näihin maihin ja sanoo, että voi, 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 teä, jos olisi pitänyt tehdä aivan eri lailla hyiteitä. Ja sen jälkeen nämä paikalliset populistit näissä maissa on silleen, että kattokaa nämä tulee, me ollaan täällä kriisissä, henkihieverissä ja meidän maahan Venäjä hyökkää. Ja nämä tulee tänne niin kuin, äh, hiuksissa ja lakerikengissä ja ja kravateissa, nämä herrat tuolta ja, ja sanoa, että me ollaan tehty väärin ja sen jälkeen. Sitten me ollaan jo siinä, että me ei hyväksytä direktiivien sisältöä, eikä me hyväksytä niistä uh, annettavia sanktioita. Ja sitten me ollaankin yhtäkkiä aika paljon siellä, että, et niin kun EUn yhtenäisyys ja EUn kohesio niin on, rupeaa olemaan aika riekaleina. Tuo on Euroopan. hyvä teoria, mutta se ei pidä minusta paikkaansa, koska komissio on nimenomaan tukenut liettua. Kukaan ei ole kritisoinut Puolaa. Kreikka saa välillä jotain niin semmoisia puolivillasia niin kuin näpäytyksiä ranteelle. Et eihän tavallaan komissiossa, joka on kuitenkin EUn hallitus, niin siellä on mitään niin epäselvyyttä tästä mm. Ja nyt on tulossa uusi komissio tänä vuonna, kun on ja kaikkea, niin tota, uus, uudesta komissiosta ei, ei ainakaan odoteta, että siitä tulisi jotenkin... Tota Mitäs minä sanoisin? Odotetaan, että se tulee konservatiivisempi. Kyllä, samaa Mutta siis, mä otettu, mut että... silti mä uskon, että tämä on se Putinin suunnitelma. Niin, siis, joo, siitä mä olen ihan samaa mieltä. Totta kai, joo, siis näin Putin varmaan toivoisi, että mm. tästä repeisi niin kuin hirveä riita EU-sisällä, mm. mutta ei se, ei se siltä tavallaan näytä. Että eu riidellä enemmän jostain maataloustuista kuin siitä, että saako nyt rikkua niin Euroopan mm. Ja no niin, sitten kun me selvitään, tästä, niin sit se on vielä parempi meille. Voidaan puhua tästä lisää, kun tulee se tota, varsinainen lakiesitys. Tämä on laki luonnossa. Eli okay. Okei. No hei, nyt meidän täytyy varmasti yrittää typistää, typistää tätä käsittelyä nyt. Tota, sillä Hei, tehdäänkö silleen nyt, että hypätään se talousaihe ja puhutaan vähän aikaa miehistä ja sitten tota, palataan talousasiaa myöhemmin? No, vai mitä? Vai toisin päin? toisin päin? päin. Okei, voin tehdä toisinpäin. Otanko käsiäänestys? Miehet vai talousasiat ja, ja tota, vaihto-opiskelu. Vaihto sanoin, no niin, okay. ei talous, vaan vaihto-opiskelu. No niin, vaihto-opiskelu. Puhutaan siitä. Uh, tota, tilastot paljastaa, tällä viikolla paljasti, että jo vuosien ajan Helsingin yliopisto on tullut enemmän vaihto-opiskelijoita kuin sieltä on maailmalle lähtenyt ja se oli aika karua luettavaa sillä tavalla, että mm, jos vuonna 2012 Helsingin yliopistolta lähti 1500 ihmistä vaihtoon, niin pohjakosketus otettiin toissa vuonna, eli 2021, jolloin lähti 207 vaihtoon. Okei, se oli koronavuosi edellisvuonna, eli to toissa vuonna, eli 2022, niin 600 ihmistä lähti vaihtoon. Eli siis puhutaan, että ne on siis vaihtoon oppi- Vaihtoon lähteneiden määrä on siis täysin romahtanut. Kaksi kolmasosaa on jopa hävinnyt vaihtooppilaista. Kun opiskelijoilta on kysytty, että mistä tämä johtuu, niin taustalla on erityisesti sanottu olevan opiskelijoiden huoli taloudellisesta toimeentulosta. Eli ajatellaan, että ei ole yksinkertaisesti varaa lähteä vaihtoon. Um, Mutta myös oli muita syitä. Oli muita Se syitä. Se ei ole syy. Siis esimerkiksi paineet valmistua ajoissa Kyllä, Mikä myös mun mielestä on talouslinkittynyt syy, plus silleen ehkä Juha Sipilän, äh, ex-pääministerin syytä. Mm. Koska hän toi tämmöisen hyvin epäterveen suoritusmentaliteetin kouluihin. Ja sitten pitäisi... Sipilä yksin. <laughs> Sipilä <laughs> yksin, kyllä. Businessmies tuli sieltä ja... Laitto tota, teki humanisteista insinööreä, mikä ei voi johtaa muuta kuin katastrofiin. Suor suorittaminen ja tehokkuus. ajattelu niin. on myös muualta kuin Juha Sipilöltä tullut, mutta... Tota, mutta hän oli sen, se sen priima esimerkki. Niin, mutta todella... se, <laughs> mut se on myös siis sen jälkeen jatkunut ja ja nuoret tuntee hirveitä paineita olla tehokkaita. Kyllä. Mä niin ihan lyhyesti, mä pyysin teitä molempia tekemään tämmöisen tota, mm, tilastokeskuksen... Tiettäkö semmoisen palvelun kuin Rahan arvon muunnin. Mm. Tota, Rahan arvon muunnin on siis tämmöinen palvelu, jonka tilastokeskus tarjoaa. Ja sillä pystyy vertaamaan eri aikojen rahoja toisiinsa. Eli pystyy, jos vaikka muistelee, että tota, silloin kun minä olin nuori, niin tota, kuppikahvia oululaisessa Wingerissä maksoi kuusi markkaa niin sitten tila, tämä tilastokeskuksen palvelu on semmoinen, että sä voit mennä sinne ja sä voit laittaa, että kuusi markkaa vuonna 1996 ja sitten se kertoo sulle, että paljon se on nykyrahassa ja sitten se on niinku jotain euroa tai jotain tälleen. Niin mä keksin eka kertaa elämässäni yhtäkkiä tehdä sen väärinpäin sen testin sillä että mä pistin siihen, että mä pistin oman kuukausipalkan nykyrahassa ja sitten että se kertoi mulle, että paljon se on menneessä rahassa. Ja mä pistin, että paljon se oli vuonna 2021, eli ää, kolme vuotta sitten. Ja mä huo tajusin, että mun pal palkasta puuttuu, se, se numero on pysynyt samana. No, mulla on sama palkka nyt kuin mulla oli kolme vuotta sitten, mutta sen rahan arvosta on hävinnyt 700 euroa. Mm. Eli ja... käytännössä joka kuukausi. Mun palkka on 700 euroa pienempi kuin se oli kolme vuotta sitten. Niin Niin. Niin. Mm -hmm. Ei, niin tai niin. Sen rahan arvo, niin, ostovoima niin. on vähän eri asia vielä. Niin, mutta. niin. Joo, siis sä tiedät taloudesta huomattavasti enemmän kuin minä, paljon, mutta näin. Mm. Joo, ei, niin. siis to, joo, joo, se on tosi kiehtovaa. Mullakin oli jotain 5-600 tai jotain, siis mitä, sama luokka. Joo, siis. just näin. Tai More. jotain 4-5, en, mä en muista tarkkaan, mutta siis jotain. Mulla on se... niin huono palkka, että mulla oli merkittävästi vähemmän kuin teillä se ero. Mä sanoin tuomakselle, että järkytys oli maltillinen. Niin, niin. <laughs> koska tota. <laughs> sit, jos miettii, että se on joka kuukausi sulta puuttuu se summa, joo, niin on on se on melkoinen. Eli mä kehotan nyt, menkää siis äh, kuulija, pistä paussille tämän podcast heti kun oot ohjeet, pistät Googleen, että tilastokeskus rahan arvon muunnin, sitten pistät sinne kuukausipalkkas tämän vuoden rahassa ja sitten katsot paljon se oli kolme vuotta sitten 2021, niin sitten sä näet, että paljon sulta on kolmessa vuodessa hävinnyt ja se on tosi järkyttävää luettavaa, mutta se on silleen niin kuin kouriin tuntuva esimerkki siitä, että miten paljon inflaatio on jyllännyt ja miten huono Tilanne taloudellisesti on. Ja totta kai se talous tuntuu siellä, missä rahaa on vähiten, eli käytännössä opiskelijoilla, jotka ei sitten enää lähde vaihtoon. Mm. Mm, mm. Mutta se on tosi surullista, että ei, ei lähde vaihtoon. Mm. Koska tota, jep, jep. Mä, pääsemme osioon, mulla ainakin oli tosi kivaa vaihdossa. Nii? Missä niin. olit? Mä olin Oslossa. Joo, Oslo Joo. kiva kaupunki. Joo. Oli Pariisissa, oli myös tosi kivaa. Niin. En oppin kyllä Ranskaa en mäkään Norjaa. Mulla kävi niin, että, että mä halusin oppia, no, mä yhdessä jaksossa kyllä itse asiassa kehuin osaavani Norjaa, mutta siis sehän kävi niin, että mä luulin oppi, niin oppivani Norjaa, mutta sitten meni Norja ja Ruotsi sekaisin ja mä en saa enää kumpaakaan. Toi on paha. Joo. Mä olin Kyläinen. Glasgowssa, Skotlannissa, ja. ja. mä opin tekemään täydellisen tota, Grand Skipper Willy. I'm Grand Skipper from the Simpsons, the long mover man. Mä olet, että se oli joku drinkki <laughs> Mikä se <laughs> on se, <mikä laughs> on se, mikä on se niiden ruoka? Ruokalaji. Haggis. <laughs> joo. Aa, en, enkä maistanut. Se, sehän varmaan meillä kaikilla, eikö niin, me lähdettiin vaihtoon ikään kuin sen kokemuksen takia. Mm. Mutta mm. sitten jos, sit kun rahat on tiukilla, niin sitten tulee varmaan semmoista ikään kuin välineellistä. Mm. Että ikään kuin, että onko tästä hyötyä opinnoille tai niin kuin semmoista Joo. jotenkin. Ja myös sen, niin kuin se, se, että saako niitä luettua sinne niin kuin omiin opintoihin. Niin, niin. Edistätkö sä sun opiskeluja? Tämä on, kuulostaa kaikki hyvin epäterveeltä. Mm, niin. ei, ei pidä miettiä mitään, että edistääkö se jotain opintoja. Niin. Mutta jotain tapahtui siis korona-aikana. Mm. Koska siis mäkin tässä puhuin, että voi vielä mun aikana silloin lähdettiin paljon vaihtoon. Niin siis oikeasti siis kääntyi laskuun vaihto-opiskeluun lähtö siis opetushallituksen tilastoissa. Koska niin kuin kaikkia tutkinto-opiskelijoita, niin tuossa aiemmin puhuttiin Helsingin yliopistosta. Mutta siis 2017 kääntyi laskuun se, että ollaan yli kolme kuukautta tällaisissa mm. niin kuin opinnoissa ulkomailla. Ja tota vuonna 2019, eli ennen koronaa, niin silloin lähti... 7900 ihmistä. Sitten korona-aikana toki niin kuin tosi vähän ihmisiä, mutta ei ole päästy niin kuin enää sinne samalle tasolle, mikä oli ennen koronaa, vaan että nyt 2023 oli 6600. Eli silloin ennen koronaa 7900, nyt 6600. Mm. Se niin kuin lasku jatkuu. Mm. miten tätä voisi kommentoida kuulostamatta niin kuin tosi vaivaannuttavan boomerilta? Mä en osaa, mä en keksi niitä sanoja. Vaihdossa on ihan sikahauskaa. Se on että niin, tai niin. Siis, se on myös ihan perseestä. Siis se on tosi, tosi perseestä. Ei, se ei ollut yhtään. ei, <summe> <tällaista. summe> <summe> <Mä vertaankin läskuussa. summe> Oli siellä niin vaikeita hetkiä. Mä asuin semmoisessa niin hillittämässä murjussa. Suomessa ei missään nimessä ei saisi edes eläimiä asuttaa semmoisessa paikassa. Ja aivan yltäpäältä päältä homeessa ja kosteen ja, kostee ja niin kuin lämmitys oli... Täysin nimellistä. Ja siis mä olin jonkunnäköinen, niin mä tiedän, että ihmiskauppa ei tarkoita tätä, mutta mulla tulee sana mieleen siitä. Ja, tota, ja kaikki se oli vähän niin kuin kokki. Joo, joo just ja. näin, niin nepalilainen kokki. Joo. Semmoinen se oli. Ja, ja myös mä vaihdon aikana, mä hoksasin yhtäkkiä, mä olin ensimmäistä kertaa elämässä yksin jossain. Mm. Yhtäkkiä mä havahuin sille, että miten isossa roolissa mun läheiset ihmiset mun ympärillä on ollut. mitä mä en pärjää yhtään ilman niitä. Ja se oli niin tärkeä opetus mulle. Kyllä se Et... kasvattaa myös sen Niin, todella. Sä siihen, että miten paljon se merkkaa, että ne tutut on siellä ympärillä ja, ja sä tiedät, mistä mennään. Siis se kasvatuksen määrä. Joo, ja si siellä tuli jotenkin sellainen rohkeammaksi, niin kuin, että us uskal uskalsi puhua tuntevattomille ihmisille. Mä en uskaltanut, paitsi hirveässä kuosissa. No, sen jälkeen, mä sen jälkeen muutuin ihan täysin. Mä uskalsin puhua olen... ranskaakin, mutta se oli tosi ärsyttävää, kun mä tulin no. kauppaan sisään ja sitten mä huusin aina bonjour. Sitten ne aina vastas englanniksi. Se on törkeä. Mutta mä mietin, voiko tähän liittyä tavallaan sen niin aidon taloudellisen ahdingon, nythän taas opiskelijoilta leikataan, siis hallitus <tos: tuli> ja, ja niin korkea inflaatio ja, ja näin näiden seikkojen lisäksi ja tehokkuusajattelua ja näin jotenkin semmoinen yleinen niin epävarmuuden tunne, mm. huoli isoista trendeistä, ilmastonmuutoksesta, tavallaan semmoinen, Jotenkin semmoinen, sehän on ollut jo pidempään, mutta mä mietin, että onko se niin tavallaan kiihtynyt, koska maailma ympärillä tuntuu muuttuvan yhä jotenkin epävarmemmaksi ja väkivaltaisemmaksi. Mm. Et, et, kun viisi vuotta sitten puhuttiin paljon esimerkiksi siitä, että työelämä huonontuu. Mm. Ja mä tein silloin jutun siitä, miten ainakin professori Roope Uusitalo oli tutkinut tilastoja ja sitä mieltä, että ei se itse asiassa huononnut, mutta se, se kokemus on vaan lisääntynyt merkittävästi. Mm. Et ei ole niin kuin esimerkiksi pätkätyösuhteet, ei ollut tilastojen mukaan kasvanut, työntekijöiden tyytyväisyys oli about sama. se Totta kai joidenkin osalta oli tullut jotain huonompia merkkejä, mutta yleisesti ottaen työelämä oli aika fine. Mm. Mm. Mutta se oli tosi voimakas kokemus. Joo. Sitten, mutta mikä tilanne tällä hetkellä on? En siis, voi käs... olla, että se on aidosti huonon tunnu nyt. Mutta, mutta, kun kun mä voisi olla sen, se? Mä tunnistan sen fiiliksen, niin kun, että kun tuntuu siltä, että niin kun stressaaja on ihan sikana kaikkea, niin, niin sitten onhan se vaihto, niin ylipäätään se vaihto on hakeminen ja sitten se vielä lähteminen, niin se on sellainen niin kuin, niin kuin, ylimääräinen vaiva. Niin, ja sä mietit, että niin, niin, en, mä, niin, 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 tai siis voi, voi, olla semmoinen fiilis, että ei halua hankaloittaa elämänsä sitä, mitä se nyt on. Niin. Mä, niin, kyllä mä oon tuollaisia kellannut, niin, että, että, että haluaisinko mä joskus vaikka asua tai niin mennä töihin duuniin ulkomaille. Niin. Sitten on vähän semmoinen, että no en mä tiedä, kun nyt on kaikki ihan ok täällä. Että kauhean semmoinen jotenkin vaiva. Niin. Mitä enemmän sua ahdistaa, niin sitä epätodennäköisimmin sä lähdet vaihtoon. Musta se on ihan loogista tavallaan. Mm. eri ahdistustekijät voi vaikuttaa. Siis just tämmöiset niin huoli ilmastosta tai kokemus mm. työelämän epävarmuudesta tai niin kuin mm. stressi, että työllistyynkö opiskelujen jälkeen. Ja niin kuin, että mutta mä itse asiassa yllätyin siitä, että vaihtoonlähdön tämmöinen niinku kultakausi oli siis 2010 luku. Mä mm. olisin jotenkin kuvitellut, että se on niinku 2000-luvun alku. Niinku, että silloin oli semmoinen, että Eurooppa aukeaa ja kaikki lähtee Silloin oli tosi no. semmoinen globaalinen. Niin, just tollainen. Mutta itse asiassa silloin ö, lähti vaihtoon ihmisiä vielä vähemmän kuin nyt. No okei. Okay. Joo. Mä mietin, että tässä varmasti myös vaikuttaa se, nyt on todellista boomerin muistelee juttua, mutta äh, jos mä olin 2004 eli tasan 20 vuotta sitten vaihdossa, niin ei silloin, ei vähän sillä niin kuin joka toinen tyyppi ollut välttämättä käynyt, ainakaan asunut ulkomailla. Ähm, ei ollut semmoista, että niin kuin ihan jatkuvasti ravattiin. Silloin, silloin ehkä just alkoi halpa lennot, että rupesi olemaan sille, että sä pääsit ees jonnekin, vaikka sä et ollut sille upporikas ja näin. Ja mä uskon, että että tota, nyt varmasti vaikuttaa se, että ulkomaat ja varsinkin Eurooppa, niin ei se ole mitään niin eksoottista kuin se oli joskus ennen, mm. ja on tullut vähän käytyä siellä sun täällä, ainakin äiti ja käytyä, sitten kanssa käytyä lapsena, Mitä, mikä mun aikaan ei ole, siis mä oon jo sen ikäinen, että mun, ei mun niin van, vanhemmat, ei niillä ollut varaa viedä koko perhettä johonkin Ranskaan, se mm. oli niin parempi osasten hommaa se, ei normi-ihmiset käynyt niin joka, joka vuosi missään reissussa ja tälleen perheinen. Niin, mutta ny, nykyään siis ihmiset on paljon kansainvälisempiä, ehkä siinä on se ja mä sanon, illuusio siitä, että se ei ole mitään. Mutta mehän, jotka ollaan mm. käyty vaiheessa, tajutaan, että se on ihan totaalisen eri asia mennä asumaan sinne kuin käymään. Mutta siitä puuttuu semmoinen niin kuin jano mikä oli silloin, kun sä et ollut ikinä vittu edes nähnyt ulkomaita, niin, niin se jano on niin uskomaton. Ja puuttuu semmoinen FOMO, mm. että kun kaverit sanoo, että mä oon ollut vaihossa, sä oot sille ajaa, okei, okay. mm. kiva. Mäkin niin. olin just, reis... Mäki oli just lomalla just näin. tavallaan. Niin. en näin. mä tiedä, onko näin, mutta voin kuvitella, että jos No varsinkin määrillä... koronan jälkeen on varmasti niin, niin että, että, tosi vähän niitä opiskelukoreita on käynyt vaihdossa. Mm. Niin. Mä haluaisin sanoa tähän vielä sen, että et, et Suomessahan Suomessa on vielä sitten se, mikä mun mielestä, se, että jos Suomesta ei lähdetä vaihtoon, niin se on myrkkyä ja se on vielä pahempaa myrkkyä kuin kenelläkään muulla, koska me, me unohdetaan se koko ajan, että me ollaan semmoinen aivan ihme pussinperä täällä, kaikkialla muualla, ja mä nyt liiottelen, mutta ihan vaan vähän, kaikkialla muualla Euroopassa sä voit ajaa seitsemän eri maahan. Sä vaan niin kuin oot silleen joku random tiistai, että nyt tekee meille croissantia, niin sä ajat Ranskaan ja syöt sen croissantin <tuh> ja näin. Ja me ollaan tämmöinen, että tää, täältä ei pääse mihinkään. Ei siis mihinkään. Jos ajaa kahdeksan mm -hmm. tuntia, niin Ruotsiin. Niin, just näin. <laughs> silleen yötä myöten. Kuusi tuntia, sit sä oot Venäjällä ja sut pistetään tyrmään. Okei, Tallinnan Tallinnaan pääsee nopeasti. Niin, mut mm. sit, se sä, sä meet paatilla. Niin, ei se, ei ole silleen, että sä vaan hyppä, sä hyppäät rattia ja meet, niin, ja, niin. ja, Tai, tai ja meet, Kaikkialla muualla Euroopassa, sen kun vaan ajat sinne vitu Italiaan, mitä sä nyt mietit siinä. Nimenomaan Suomessa on tosi tärkeää, että me väkivaltaisesti pidetään kiinni tästä kansainvälisestä meiningistä ja väkipakolla mennään sinne ja, ja niin integroidutaan osaksi tätä Eurooppaa. Mutta sitten mä, mä, mä en ole yhtä eri mieltä, mä samaa mieltä, mutta mä ajattelen, että en mä tiedä, voidaanko me niinku jotenkin pinpointata semmosia hyötyjä Suomelle niin kuin ikään kuin kansantaloutena tai muuta. Niin kuin Mä ajattelin, että se on niin yksilön kannalta tärkeää. Joo, niin joo, joo. Se kasvattaa, niin, se on opettavaista. Niin, niin, okei, okay, joo. joo. Sitten Matti... mä tarkoitin, en mitään kansata, no aivan sama sille. On oh, se, niin, että okay. et sit, sit kun sulla on jotain harhakuvia siitä, että minkälainen on italialainen, niin sit sä käyt kattoon sen, että ai, se on tollainen. Sitten stereotypiat piti paikkaa. Niin, <totus> no, <sen> mutta <totus> äänekästä ja kädet heiluu ja minkäkin <totus> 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 niin, näin. Italialaiset erittäin fani, jos niitä on yksi, heti jos niitä on enemmän, niin oho, oh, oh, Joo, <totus> <totus> mm. kyllä, joo. Okei, okay. huh, oli huh, skipattiin se yksi aihe. Mä en onneksi enää edes muista, mikä se oli. Eikö puhuta näistä miesasiasta? Myös. Ensi viikolla. No niin, ensi viikolla. Tota, äh, mutta kun, mm, tota, äh, kun tota, äh, lähette, pistätte, otatte semmoisen tota, sipulisäkin, semmoisen tota, vanhan sipulisäkin selkään sinne pullo äh, tota, piimää, ja sitten vähän ruikkaria, joka on vastenmielisen sana ruisleivällä, mitä voi olla hyi. Ruikkaria sinne ja lähette kohti Venäjän rajaa ja sitten hiivitte sieltä metsän läpi ja teette laittoman rajan ylityksen. Ja sitten siellä mm -hmm. tulee venäläinen ja on silleen, että, että on siinä hommat, ja älä tulet sieltä. Niin sitten olette siihen kannolle, ota siitä huikka piimää minä kerron tämmöisen jutun, niin mistä kerrotte heille? No mä oon ladannut tällaisen tota, eh, vihdoinkin New York Timesin Games-sovelluksen, no huh, jossa on hyviä huh. pelejä. Ootko Siellä on se, mikä se on se Connections? Se äh, joo. Siellä on Connections ja Wordle. Oletko wow. pelannut? En. Mitä heittää? Mä en, en ole kuullut. Connections on kuulemma tosi kovaa valuuttaa. Nää, mä nää en ole kuullut trendaa, appista, enkä edes niinku ajatuksesta. Joo, ikinä. siis nää trendaa. Wow. Se on siis New York Timesin siis niinku tiedätte, kun sanomalaisissa on ristikoita ja muita, niin se vaan on niin kuin appi muodossa. Ja siis jos on New York Timesin tilaaja, niin siellä on ihan hirveästi kaikkia pelejä. Ja jos ei ole tilaaja, niin siinä saa niin kuin muutamaan peliin sillä ei pääsyn. Et se Wordle on semmoinen, missä äm, on niin kuin sun pitää löytää viisi kirjaiminen sana. Et sä kuulu Wordlestäkään? Oon oh, joskus niin kuin 20 vuotta sitten pelannut sitä, mutta... Ei, se, se, se on, uusi juttu. Se on aika se? uusi. Se trendaa. Siis esim, No, multa on TikTokissa vaikka vasta näin. moni on varmaan kuullut tästä. Mutta siis sun pitäisi löytää siinä viisikirjaaminen sana. Se, mitä aina joka päivä etsitään. Se vaihtuu se sana joka päivä. Ja sitten sulla on muutama yritys löytää se niin kuin tietty sana. Ja wow. sit, niin kuin, näin, se on tosi hyvä veli. Ja sitten se connections on semmoinen, missä on niin kuin joukko sanoja, ja sitten sun pitää löytää sieltä sellaisia neljän ryhmää, jotka on aina niin kuin, et, et mitkä kuuluu yhteen vähän niin kuin jotenkin. Ja sitten ne on, voi olla tosi sellaisia absurdi niin tai sellaisia jotenkin kaukaa haettuja ne yhteydet. Mutta tota, se on tämmöinen niin kuin älypeli. Ää, niin suosittelen lataan tuon sovelluksen. Se on tosi hyvä peli. Wow, ei ikinä olisi tullut edes toi konsepti mieleen, että joku New York Timesin pelisovellus. No ito hyviä tuossa. Onko sulla myös New York Timesin cooking app? Ei. Se on loistava. Lataa se Okei. seuraavaksi. Sä saat sen sillä wow. hinnalla, jos sä tilat sen. Siis se on loistava. New York Timesin cooking app. Mä aina kattelin sieltä reseptejä. Joo, joo, joo oh, New York Timesin cooking ihan. se on Se ihan loistava. Tosi hyviä reseptejä koko ajan. Wow. Mm. New York Times on, niillä on hyvä meininki. Sitä on kehottu tässä podcastissa Kyllä. No, Sitten siellä on jotain ristikoita ja sudokuja ja tällaisia. Ne on mm. siis niin kuin. joo. oikein kiva. Se öö, kannolla mä kertoisin tälle venäläiselle rajavartijalle, Virpi Suutarin uudesta dokumentista Havumetsän lapset, jonka kävin eilen katsomassa, kertoo tämmöistä niin kuin nuoresta suojelevasta aktivistiporukasta. Ihan superkiehtova mun mielestä. Monia tasoja, joita tavallaan tuodaan siinä silleen niin kuin moralisoimatta ja niin kuin jokainen voi itse ikään kuin niin sieltä tunnistaa. Ja se jotenkin hienosti jotenkin niin, koskettaa monia eri asioita ja jotenkin silleen, käsittelee niitä silleen jotenkin taitavasti mun mielestä, ja ikään kuin aina kertoo enemmän kuin se, mistä se itse, itse siinä kohtauksessa kertoo. Öö, ja tota, vaikka siis ei, ei olisi mikään elokapinan jäsen, niin kannattaa mennä katsoa. Musta siinä on, niin se ei ole se ei ole mikään semmoinen niin kun aktivistidokkari, että se olisi niin suunnattu vain ihmisille, jotka aikovat mennä seuraavaan elokapinan aktioon, vaan se on musta semmoinen, mitä kaikkien kannattaa katsoa. Tosi kiehtovaa. Hmm. Ja Virpi on Nero. Hän on, joo, joo, ihailen suuresti. Tapasin myös kerran, hän on uh, ihastuttava ihminen. Tota, mä haluan suositella Arto Mellerin runoja. Mulla oli semmonen maailman oudoin hetki muutama viikko sitten Turussa, jossa olin poikani kanssa uh, hänen turnausreissullaan. Ja sitten mun hyvä ystävä majotti meidät äh, ex-tyttöystävänsä asuntoon, luvan kerran. tiesi, ties, että... sitten me oltiin siellä asunnossa ja sitten tata, niin kuin vieraskämppänä, ja sit siinä niin kuin asettauduttiin silleen ja sitten, että no minkälainen kämppä tässä on. Siinä oli kirjahylly. Ja sitten äh, siinä niin katselin sitä kirjahyllyä ja sitten mä näin siellä Arto Mellerin runot äh, kokoomateoksi, jossa on kaikki Arto Mellerin. Runat. Tota, sitten mä sanoin mun pojalle, joka on siis 12, ja sitten sanoin hänelle, että hei, että, että, että tota, otapa tuosta Arto Mellerin runoja, että, että tota, mä tykkäsin näistä, kun mä olin äh, nuori ja että Anneli mummu tota, rakasti Arto Melleriä. Meillä oli paljon Arto Mellerin runokirjoja ja mä luin niitä ja sitten mun poika vähän niin vastahakoisesti otti sen runokirjan käteensä ja sitten avasi sen jostain kohtaa ja mä niin pakotin sen lukeen yhden runon. Ja sitten, äh, sitten se luki sieltä yhden runon, ja sitten en mä muista sanoksi siitä mitä että oliko se hyvä ja tälle. Ja sitten sit mä katoin, ja sattumalta hän oli valinnut, ihan sattumalta, mun lempirunon koko Arto Mellerin tuotannosta ja lukenut sen läpi. Ja mä ajan lukea sen nyt teille. Ja tota, tämän runon nimi on, äh, Arto Mellerin runo siis, ja runon nimi on Tämä kylä katoaa. Mä sanon nyt, että on vähän vaikea runo tälle lausua, ja mä en ole mikään runon lausuja, joten mä nyt vaan luentan. Tämä kylä katoaa samalla tavalla kuin syntyikin. Virta tuo lastun, miehet lähtevät hampaitaan kiristellen, eivät palaa. Lauantaina kylä vielä on ja savuaa, kuuntelee puisin korvin veden äksiisiä kuumilla kivillä. Mutta tytöt ovat jo saunan eteisessä, kiertävät papiljoteille hiusteensa laonneen pellon, hyräilevät toivottujen mukana ja tarkastelevat mustuneista käsipeileistä päivetyksen rajaa. Lauantaina kylä vielä on ja savuaa, mutta metsä on valmis. Valmis painamaan sammaleisen kämmenensä sen punamultaiselle suulle. Sunnuntaina on hiljaista, kävelet polkua, joka kerran oli tie. Kilometri matkojen määrät tuumaa syvällä graniitissa. Liian monta kilometriä minne tahansa. Sunnuntaina on hiljaista kuin Holtin Erkinmajan tuvalla. Kuusen oksaan on heitetty polkupyörän sisäkumi. Rikotussa ikkunassa särkynyt ruukku, kivettynyt pelakuu. Vanhat kalenterin lehdet tuulen selattavana. Kun vuosi 1939 loppuu, alkaa 1938. Kävelet polkua, joka kerran oli tie. Hylätön asumuksen ohi. No niin. Äh, siinä kaikki tältä erää. Kiitos Paavo Teittinen. Kiitos. Kiitos Anni keski -Ekkilä. Kiitos. Äh, mun nimi on Tuomas Peltamäki, Ja äänen ja kuvan ja kaiken muun mahtavan meille tekee tällä viikolla Mikko Peura. Kiitos Mikko. Uh, ja hei, lähettäkää meille palautetta at uutisraportti ja kuullaan taas ensi viikolla.